Elikkä tervetuloa kaikki Aurinkolahden vaalitenttiin, sohvatenttiin. Meillä on täällä hieno viiden ehdokkaan joukko paikalla ja aivan loistava yleisö myös paikalla. Tervetuloa kaikki. Elikkä minä olen Kati Isoaho ja sitten tässä samassa asunnossa kanssani asuvat ja perheeni ovat. Eli puolisoni Sampo Haimi ja tyttäreni Lumi Haimi tässä edessä. Elikkä kolmista on sitten isännöimme ja emännöimme tätä iltaa. Ja mulla on tietty runko tälle haastattelulle ja sitten annan myös yleisölle puheenvuoroja aina välillä. Jos haluatte jossain välissä puheenvuoroa, niin ottakaa kädellä näin. Ja jos en näe tai huomaa, niin hiikkaskaa pikkusen. Ja sitten ihan lopussa myös yleisö saa esittää täysin omia kysymyksiä. Eli lähdetään näillä liikkeelle. Ja tentin aiheena, niin kuin etukäteen ilmoitettiin, pääteemoina on koulutus, talouskriisin hoitaminen ja sitten tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiat. Eli näillä mennään. Toki yleisö saa sitten esittää myös muita kysymyksiä, jos haluaa. Että ei tarvitse pitäytyä näissä ennalta määrätyissä. Kerron vielä ihan lyhyesti, missä olette. Eli olette Vuosaaren Aurinkolahdessa. Ja tämä on aika tyypillinen aurinkolahtelaisasunto, eli noin 10 vuotta sitten rakennettu talo, jossa on suuri parveke ja suuret ikkunat. Tämän kulman kadut, niin kuin huomasitte, tämä on maustetehtaan katu. Tämän kulman kadut on kaikki nimetty tässä aikaisemmin lähellä sijaitseen Paulikin maustetehtaan mukaan. Eli täällä on tämä tehtaan katu, jossa me asumme. Ja sitten sen lisäksi esimerkiksi inkiväärikuja ja kanelikuja ja tämän tyyppisiä. Myös taloyhtiö on nimeltään Kumina. Eli paikan historia on vahvasti läsnä tässä rakennuskannassa. Me ollaan nyt maustetehtaan vanhan parkkipaikan paikalla. Kyllä. Eli täällä on sijainnut maustetehdas jo silloin, kun täällä ei ole vielä asuntoja. Eli tänne on tultu töihin aika kauan aikaa jo, 70-luvulta lähtien. Mitäs Lumi halusi? Ja sitten minä olen kuullut isältäni, että tästä jostain lähialueella, kun tässä ei ollut vielä taloja, niin on löydetty 100 vuotta vanha tai vanhempi kirves maasta. Joo. Totta, näin on. Eli täällä on ollut kalastajayhteisö jo muistaakseni 1600-luvulta lähtien täällä Vuosaaressa. Että täällä on ollut sieltä vain asutusta melko pitkään. Meillä ei ole nyt kellokalleja täällä, eli ei mitata vastauksen pituuksia, mutta koitetaan pitää vastaukset maltillisen pituisina. Myös juontaja meinaa, ne jotka juontajan tuntee entuudestaan, että mä oon melko runsassanainen. Myös minä koitan pitää kysymykseni maltillisen pituisena. Ja niin kuin teille panelisteille etukäteen kerroin, niin esittelen teidät ensin lyhyesti sen mukaan, mitä verkkosivuilla kerrotte itsestänne, ja sitten saatte alkaa myös kertoa vähän itsestänne. Ja mennään aakkosjärjestyksessä. Eli ensimmäisenä meillä täällä on kokoomuksen ehdokas Vappa de Hetemäe. Tervetuloa. Kiitos. Ja kerrot verkkosivuilla itsestäsi, että olet helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja henkilöstöjohtamisen ammattilainen. Ja kerrot myös, että olet koulutukseltasi ekonomi, eli olet tänä keväänä valmistumassa kauppatieteiden maisteriksi. Ja olet opiskellut sekä kansainvälistä johtamista Englannissa että Suomessa. Ja Ruotsissa. Mm-hmm. Ja kerrot verkkosivuillasi myös, että politiikassa uskot sinnikkääseen työhön ja vaikuttamiseen tekemällä. Ja että nuorten hyvinvointi ja tasa-arvoisten mahdollisuuksien takaaminen kaikille taustasta riippumatta ovat lähellä sydäntäsi. Ja että olet hyvin kiinnostunut myös talouspolitiikasta, jotta Suomi pärjäisi jatkossakin kansainvälisessä kilpailussa. Sloganiksesi kerrot verkkosivuillasi, että olet sydämeltäsi optimisti ja teoiksesi tinkimätön. Tässä vaiheessa kysyn kaikilta ehdokkailta, että haluaisin kuulla, että kerrotte meille yleisölle, että mikä oli ensimmäinen poliittinen tekosi ja miksi ryhdyit politiikkaan? Mikä oli ensimmäinen asia, johon halusit vaikuttaa? No, ensimmäinen teko, mikä on konkreettinen, niin on avoin. Enkä sitä yksin tehnyt, mutta yhdessä lautakuntalaisten kanssa, niin Helsingin ensimmäinen avoin lautakunnan kokous. Selvä. Siitä olen hyvin ylpeä. Ja miksi halusin politiikkaan on, että mä oon pienestä pitäen halunnut vaikuttaa ja mä inhoan sellaista valittamista. Ja mä uskon, että juuri tällainen lainsäädäntötyö on ehkä varmin tapa puuttua niihin yhteiskunnan epäkohtiin. Ja onhan niitä muitakin syitä, tykkään vaikuttaa, olla äänessä ja tehdä, niin mulle tämä sopii. Selvä. Sitten mennään seuraavaan ehdokkaaseen aakkosjärjestyksessä, eli Tapio Huttulaan, joka on keskustan sitoutumaton ehdokas. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja kerro verkkosivuillasi, että olet korkeakoulurehtori ja koulutuksen ja työelämän kehittäjä ja koulutukseltasi filosofian tohtori. Ja kerrot myös verkkosivuilla, että vaaliteemoja on koulutus ja sivistys, työelämän uudistaminen ja oikeudenmukaisuuden toteutuminen yhteiskunnassa.
Toteat myös, että osaaminen on parasta muutosturvaa ja työ parasta sosiaaliturvaa. Sloganiksi sä kerrot verkkosivuilla, että olet valmis vaikuttaja ja oikeudenmukainen uudistaja. Tässä vaiheessa kysyn myös sinulta, saman kuin Fadeltakin, että mikä oli ensimmäinen poliittinen tekosi ja miksi halusit lähteä politiikkaan? Mielenkiintoinen kysymys, koska mä en oikein tiedä, että lähdetäänkö opiskelijaajan politiikasta. Siihen liittyy tietysti se, että siihen aikaan oli Jyväskylän yliopistossa oli opinto uudistus menossa, siis koko se prosessi ja siihen lähin mukaan. Sitä kautta oikeastaan. Mutta olen ollut tähän asti sitoutumattomia. Mm-hmm. Ja nyt niin kuin, ja edelleenkin on, mutta nyt niin kuin valtakunnan politiikkaa, kyllä tämä Suomen tilanne oikeasti. Mä haluan mennä siinä prosessin sisällä, kun olen toiminut eri rooleissa niin kuin, ikään kuin edunvalvojana tai lobbarina. Ja niin jossakin vaiheessa heiltä ovet sulkeutuu ja sitten alkaa se toinen prosessi, niin mä haluan päästä sinne sisälle vaikuttamaan. Selvä, hyvä. Eli sitten jatketaan seuraavaan ehdokkaaseen aakkosjärjestykseen, eli Ville Jalovaara, SDP:n ehdokas, tervetuloa. Kiitos. Eli kerrot verkkosivuillasi, että olet historian tutkija ja Helsingin yliopiston dosentti. Näin. Ja olet myös Helsingin kaupunginvaltuuston jäsen ja toimit nykyisin SDP:n Helsingin valtuustoryhmän varapuheenjohtaja. Kyllä, tuntuu aika tutulta. Ja verkkosivuillasi vaaliteemoiksesi mainitset myös muun muassa maailman parhaan peruskoulun ja riittävän toimeentulon takaavan säännöllisen työn. Näiden lisäksi sitten haluan, ja niin sloganiksesi mainitset, että olet vaikeiden aikojen vaikuttaja eduskuntaan. Näin on. Kysyn sieltä saman kysymyksen kuin Padelta Tapiolta, eli mikä oli se ensimmäinen poliittinen tekosi ja miksi halusit lähteä politiikkaan? 2008 vuoden kuntavaalien aikaan yksi ystäväni soitti ja kysyi kiirusta lähteä mukaan. Ja mä olin vähän odottanut sellaista niin kuin herätystä ja kutsua ja sitten tartuin siihen. Ja sitten sitä myötä lähdin sitten aktiiviksi SDP:hen ja neljä vuotta sitten kaikenlaista aktiivista puuhastelin siellä. Ja sitten viime kuntavaalissa vaihtiin kaupunginvaltuustoon ja opistotokunnan jäsen on myöskin. Ja kyllä mä koen, että mä aika paljon niin se vaikuttaa tavallaan koko ajan, kun mä oon tosiaan meidän ryhmän varapuheenjohtaja, joka se kokouksessa tavallaan on vaikuttamista. Olen ryhmäkokouksissa. Sitten opiskelta kunnassa aika paljon näihin kouluverkkoasioihin, ihan konkreettisiin asioihin on kyllä ollut keskeisesti vaikuttamassa. Sitten vuosina metroasemalle myös penkkejä onnistunut järjestelmään, jotka on nyt talveksi viety pois, mutta toivottavasti ne tuodaan takaisin. Jotain valtuustoaloitteita on mennyt läpi, mitä mä oon tehnyt. Selvä, hyvä. Sitten siirrytään seuraavaan ehdokkaaseen aakkosissa, eli Johanna Sumuvuori, vihreän ehdokas, tervetuloa. Kiitos. Ja kerrot verkkosivuillasi, että olet Helsingin vaalipiiristä vihreä kansanedustaja tällä hetkellä, ja myös eduskunnan ympäristövaliokunnan ja suuren valiokunnan jäsen. Ja tavallaan siviilissä sitten olet jatko-opiskelijana Helsingin yliopiston valtiotieteessä tiedekunnassa, politiikan ja talouden tutkimuksen laitoksella, ja koulutukseltasi valtiotieteiden maisteri. Verkkosivuillasi kerrot vaaliteemoiksesi muun muassa köyhyyden vähentämisen, tasa-arvon ja globaalin vastuun ja rauhanrakennuksen. Sitten se sama kysymys, mikä muillekin on esitetty, eli mikä oli ensimmäinen poliittinen tekosi ja miksi lähdit politiikkaan? Joo. Haluaisin aloittaa sitten ihan sieltä kauempaa, että 14-15-vuotiaana on ekoja kertoja aktivoitunut lähettämällä noita vetoomuskortteja kansanedustajille. Aiheet oli kivuliaat koe-eläin, siis eläinkokeet ja sitten toinen ydinvoima. Aiheet eivät sitten minulla ole hirveästi muuttuneet. Tässä vuosien varrella aika paljon samoja juttuja, mutta sitten jos mennään tänne viralliselle puolelle, niin varmaan sitten, en tiedä kehtaako näitä tässä nyt oikein luetellakaan näitä, ylioppilaskunnan ensimmäinen ympäristöohjelma ja sen läpivieminen HYYssä, eli Helsingin yliopiston ylioppilaskunnassa. Ja sitten oli tämmöisiä pienempiä, kuten ylioppilaskalenterin pahvikannet ja ympäristövinkkisivut. Ja sitten valtuustossa on ollut tosi paljon aloitteita, jotka on mennyt läpi. Mutta se ihan eka oli kyllä se teiniään ihan semmoinen niin aktivistityyppinen vetoaminen päättäjiä. Selvä, hyvä. Sitten mennään meidän viidenteen ehdokkaaseen, eli Anna Vuorijoki, vasemmiston ehdokas, tervetuloa. Kiitos. Ja kerrot verkkosivuillasi, että olet helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsen ja ammatiltasi koulupsykologi. Ja kerrot toimivasi myös aktiivisesti muissakin aktiivisesti järjestöissä ja harrastavasi taidetta innolla. Ja vaaliteemoiksesi kerrot muun muassa, että hyvinvointia yhteisistä palveluista, peruskoulusta tasa-arvoa sekä kohti kestävää ja viihtyisää ympäristöä.
Kuulostaa tutulta näin. Kyllä, hyvä. Kyllä. Ja nyt se sama kysymys, mikä muillekin, eli mikä oli ensimmäinen poliittinen tekosi ja miksi lähdit politiikkaan mukaan? Joo. Ihan ensimmäinen poliittinen teko, niin 11-vuotiaana kavereitten kanssa kirjoitettiin adressi Etelä-Afrikan presidentti Pieter Bothalle rotusorron lopettamiseksi ja kerättiin koulussa siihen nimiä, allekirjoituksia. Mutta sitten taas tässä puoluepolitiikan puolella valtuustossa varmaan ihan ensimmäisiä on ollut sellaiset asiat, mitä olen oman ryhmän kautta tuonut kaupungin strategiaan. Eli esimerkiksi se, että mielenterveyspalveluissa niin kun vahvistetaan avohoidon pitkäaikaishoito on ollut yksi sellainen kirjaus, joka oli alun perin mun kynästä. Ja miksi politiikkaan, niin olen siis toiminut järjestökentällä pitkään ennen kuin tulin puoluepolitiikkaan ja sitten toisaalta niin kuin kunnan työntekijänä myös niin kuin vaikuttanut palveluihin sitä kautta, mutta ehkä näissä tehtävissä niin kuin niissä pystyy vaikuttamaan paljon, mutta aina tulee rajoja vastaan, että on tietty raja, minkä yli ei pääse, koska se on kiinni jostakin poliittisesta päätöksestä. Ja sitten samaan aikaan olen niin kuin seurannut sitä, että on tehty poliittisesti isoja päätöksiä, jotka mun tulkinnan mukaan on lisännyt tuloeroja ja lisännyt eriarvoisuutta, mistä mä oon ollut huolissani, niin sitten niin kuin siitä heräsi tahto lähteä myös poliittisesti vaikuttamaan. Hyvä. Eli selvästi vastausten perusteella meillä on täällä todella monen eri sektorin asiantuntemusta tänään paikalla. Semmoisen huomasin vielä, että poikkasin vähän omasta rungostani, eli Johannan ja Annan kohdalta jäi nämä sloganit vielä kertomatta, eli Johannan kohdalla verkosta löytyvä slogan on vapaus, vihreys ja tasa-arvo, ja Annan kohdalla reilua valtaa ja reilua palveluita. Eli meillä on täällä myöskin hyvin monenlaisia sloganeita nyt läsnä. Mennään sitten ihan ensimmäiseen tämmöiseen varsinaiseen kysymykseen. Eli niin kuin kerroin etukäteen, että tänään käsitellään talousasioita ja talouskriisin hoitamista. Ja minulla on täällä otsikkona työllisyys ja talous. Eli jos katsotaan vähän tämän hetken lukuja, niin Tilastokeskuksen viimeisimpien lukujen mukaan koko maassa työttömyysprosentti on reilu 10 tällä hetkellä. Ja nuorten työttömyysprosentti, jos katsotaan työttömien nuorten osuutta nuorten työvoimasta, on noin 25%. Ja sitten on arvioitu, että täällä Itä-Helsingissä, missä me tällä hetkellä ollaan, niin työttömyys on jopa 3-4% vielä keskiarvoa korkeampaa. Ja nyt haluaisin kaikilta kuulla, millä konkreettisilla keinoilla työllisyys saadaan kasvuun. Ja toivoisin, että jokainen mainitsee ainakin kaksi keinoa ja perustelee ne. Ja mennään aakkosjärjestyksessä, vaan aloitetaan Pappardesta ja sitten seuraavan kysymyksen kohdalla taas niin kuin siirretään sitä aloitus. Eli ole hyvä. No, tämä on mun mielestä rakenteellisia uudistuksia pitää tehdä. Vähän niin kuin sama, mitä Ruotsi on tehnyt, siellä on työllisyysastetta pystynyt roimasti nostamaan. Yksi on työaikalakia uudistamalla. Se on mun mielestä tehty joskus 70-luvulla, kun työelämä oli staattinen ja ihmiset olivat töissä 8-4 tyyppisesti. Ja esimerkiksi tällä hetkellä työaikalaki ei ota huomioon joustoja niin hyvin kuin miten sen pitäisi. Ja sitten totta kai se, että me pystytään eri keinoin tarjoamaan erilaisille osaajille niin kuin heille sopivia työmuotoja. Mä puhun enemmänkin, mitä tulee nuorten työllistymiseen vaikeuksia, on se, että oppijoita on niin monenlaisia ja kaikki ei ole lukutoukia, vaikka niin kuin minä, vaan että me tarvitaan ihan oikeasti semmoisia, että he pääsevät näyttämään kyntensä sinne työpaikoihin. Ja tällä hetkellä itse seuraisin Tanskan ja Saksan oppisopimusmalleja, jossa myös yritykset olisi vahvemmin mukana tässä kentässä. Tässä on niin kuin kaksi sellaista keinoa. Ja sitten kolmas on ehkä, että uudistaisin kyllä verotusta paljon työntekoa kannustavammaksi ja koko sosiaaliturvaa itse asiassa. Selvä, kiitoksia. Sitten jos mennään seuraavaan ehdokkaaseen, eli Tapioon. Joo, tilannekuvahan on tietysti hyvin samanlainen kuin edellisellä vastaajalla. Eli se lähtee siitä, että minkälainen meidän työelämälainsäädäntö on. Ja se on sieltä savupipputeollisuuden aikaa. Se ei huomioi pätkävuokratyöntekijöitä, ei freelancereita, ei tuota niin. Itsensä työllistäjiä. Eli tavallaan siellä on niin kuin iso työ, että miten tälle porukalle lisätään turvaa. Ja se työllisyyden puoli tietysti lähtee osaamiseen. Mä uskon siihen, että osaamisen kautta, kun ihmisten osaaminen on silloin, kun he tulevat työelämään kunnossa, ja sitten tämä meidän jatkotäydennyskoulutus on kunnossa, niin silloin myös työelämässä olevien osaaminen on sillä tasolla, että se seuraava työ löytyy. Mutta sitten se, että millä sitä työtä pystytään saamaan aikaan, tutkimusta, kehittämistä, innovaatiotoimintaa ja yritystoiminnalle sellaiset puitteet, että pk-yritykset pystyvät lähteä kasvamaan ja työllistämään. Ja tämä on minusta niin ehkä
varmaan tämänkin aikana tulee esille, että miten pitkälle valtio voi sitten niin kuin yrittää. Niin se on semmoista, niin kuin siinä on omat rajansa. Valtion täytyy luoda se otollinen ja jotenkin pitkäjänteinen tilanne sille yrittäjälle tehdä yritystoimintaa. Eli tuota niin, nyt jos tätä vaalikautta ajatellaan, niin on tämä aika poukkoileva ollut tämä lainsäädännön kehittäminen niin, että ei yritys, ihmiset kyllä pysty oikeasti ottaa riskejä semmoisessa tilanteessa. Sitten ihan konkreettisia juttuja. Irlannissa on tämmöinen innovaatioseteli, jonka tuota niin PK-yritykset voi niin kuin yhdellä A4:llä ikään kuin lunastaa ja käyttää tutkimus- ja kehittämistoimintaan, ostaa sillä palveluita ammattikorkeakoulutuksen yliopistolta tutkimuslaitoksille. Se voi olla vaikka jonkun tuotteen kehittämistä, se voi olla sen markkinointia ja muuta. Ja siellä on saatu hyviä tuloksia aikaan siitä, miten nämä PK-yritykset lähtee kasvamaan ja sieltä niin kuin poikii sitä lisätyötä. Ja ylipäätään keskusta hakee semmoista 200 000 uuden työpaikan postia. Se täytyy tehdä niin kuin pitkällä aikaa ja joka niin kuin toimialoja tarkastellen ja niiden toimintaedellytyksiä tukia. Ei ole mitään niin kuin hokkuspokkuskeinoja. Tämä on pitkä tie, että täältä niin kuin kuopasta päästään ylöspäin. Mutta osaamiseen ja siihen, että minkälaista työelämää meillä on ja miten esimerkiksi työyhteisössä ihmisiä kohdellaan ja minkälaiset niin kuin työyhteisöjen puitteet on, niin sieltä se lähtee se kasvu. Koska me ei ehkä ole ymmärretty edes sitä Suomessa, että niin huonosti voivat ihmiset työelämässä. Se on suoraan kilpailukykykysymys. Ja mehän on esimerkiksi nyt tuolla, kun olen humanistisen ammattikorkeakoulun rehtori, me haetaan uutta koulutusta, jolla työyhteisöjen kehittämiseen tuodaan asiantuntemusta lisää. Selvä, hyvä. Sitten siirrytään. Ville? Joo. Mä olen Kekkosesta tehnyt tutkimusta elämässäni aika monta vuotta, ja se oli sellainen kirja 50-luvulla, kun onko Suomella malttia vaurastua, tätä samaa niin kuin tematiikkaa hieman niin kuin on tässä pohtinut, ja tietysti me SDP:ssä nyt ei ihan kokonaan valtiota edelleenkään haluttaisi sysätä syrjään tavallaan semmoisena potentiaalina tavallaan synnyttää tänne myös uusia työpaikkoja, eli tämmöisiä isoja infrahankkeita ja muuta voidaan niin kuin tukea, ja voidaan myöskin edelleenkin pohtia myös valtioyritysten niin kuin asemaa ja roolia. Samaan aikaan itse olen aika tämmöinen yrittäjämyönteinen demari myöskin, että mä näen, että näissä pienissä ja keskisuurissa yrityksissä on meidän tulevaisuus monella tavalla myöskin, että jossain määrin meidän pitää yrittäjän sosiaaliturvaa parantaa, sitten myöskin jollain pienellä veroratkaisulla koittaa helpottaa niin kuin pienyrittäjän asemaa. Sitten meidän pitää mun mielestä niin kuin ihan rohkeasti lähteä etsimään meidän tuotteiden ja markkinoita sitä asiasta. Siellä on, itse joku aika sitten olin Kiinassa matkalla ja tulin sairaalaan pois sieltä, kun ilmanlaatu oli niin huonoa, että mä muutamassa päivässä niin kun menin ihan tukkoon Pekingissä, niin tajusin, että kyllä täällä varmaan tarvitaan ympäristöystävällistä teknologiaa, että jos Suomessa on semmoista tarjotaan, niin sitä voitaisiin myydä sinne. Ja valtio voi myöskin tämmöisen pienen edistämismatkalla, missä Antti Rinne oli just mukana, niin koittaa niin kuin vähän avata niitä ovia nimenomaan sinne Kiinan suuntaan. Elmä, hyvä. Sitten jatketaan. Johanna? Joo. No, vihreät on tehnyt ennen näitä vaaleja, paitsi vaaliohjelman, niin myös semmoisen tiekartan vihreään talouteen, jossa on nimenomaan myös työllisyyttä edistäviä toimenpiteitä luetellut. Ja myös valtion taloutta tasapainottavia, budjettitaloutta tasapainottavia toimenpiteitä, kun meiltä usein kysytään, että eikö niistä haluta leikata, niin meillä on myös siellä leikkausesityksiä ympäristölle haitallista tuista ja niin poispäin. Mutta nämä työllisyystoimenpiteet, meillä on lukumääräisesti sama tavoite työllisyyden lisäämiseksi kohti 2020-lukua kuin keskustalla käsittääkseni, eli 200 000 uutta työpaikkaa olisi mahdollista saada erilaisilla toimenpiteillä. Ja siitä neljännes on meidän esityksessä tulisi tänne uusiutuvan energian ja biotalouden ympärille. Ja sitten siinä on myös työn tarjonnan lisäämistä esimerkiksi helpottamalla työperäistä maahanmuuttoa, eli me oltaisiin valmiita poistamaan nämä tarveharkinnat työhönotossa näissä kiintiöissä. Ja sitten oli perustulon lanseeraaminen sikäli liittyy tähän, että se edesauttaisi ottamaan vastaan myös pieniä työtuloja ilman, että se heikentäisi sitä perusturvaa. Eli sillä voisi olla myös työllisyyttä edistävä vaikutus. Sitten tietysti me ollaan kannatettu myös kestäviä julkisia investointeja, ja mun mielestä valtio ja julkinen sektorikin voisi tehdä investointeja esimerkiksi ratojen ja kunnostusta, ehkä teidänkin, huonokuntoisten teiden kunnostusta, homekoulujen korjaamista,
Ja sitten näyttää biotalouteen liittyy kaikki niin kuin, energia esimerkiksi puuhakkeen ja energia, niin kuin, puuenergian käyttö ja puurakentamisen edistäminen, ruoka, puhdas ruoka. Ja mä muistan, meillä oli vielä hienosti jakso, niin kuin tehty semmoisia alustavia arviointeja siitä, että kuinka monta 10 000 työpaikkaa kukin näistä toimenpiteistä voisi lisätä, mutta se yhteissumma oli jopa 200 000. Ja ollaan puhuttu myös paljon niin palvelusektorista ja digitalisaatioista. Ja se yksi tärkeä toimenpide, kun Tapio otti esiin nämä itsensä työllistävät ja näin, niin me ollaan esitetty sen luvun, mä muistankin, että ehkä, jos joku neljäs yritys pystyisi työllistämään helpommalla seuraavan uuden työntekijän, niin sillä voisi olla 40 000 uuden työpaikan työllistävä vaikutus. Eli annettaisiin verohuojennuksia näille yrittäjille, jotka työllistää sen seuraavan työntekijän. Ja mun mielestä olisi hieno kädenojennus, etenkin myös esimerkiksi naisvaltaisille aloille. Tässä oli muutamia, niitä on varmaan enemmän, mutta en piti olla tiivis. Niin. Selvä, annetaan seuraavaksi Annalle puheenvuoro ja sen jälkeen sitten ehdokkaiden kommentteja, mutta nyt Anna vuoro. Vasemmistoliitto kannattaa vahvaa elvytystä, jota voidaan tehdä velalla. Ja se tarkoittaisi käytännössä esimerkiksi sitä, että satsataan niin kuin valtion ja kuntien omiin rakentamishankkeisiin, joissa yksi on nämä korjausrakentamisjutut, että esimerkiksi homekoulujen korjaaminen, sitten liikenneinvestoinnit, joissa just esimerkiksi raideliikenne ja tavallaan tällaiset, mitkä niin kuin tukisi joukkoliikennettä. Siis pitkällä tähtäyksellä, näihin voisin vielä lisätä sitten tämän niin kuin tämmöisen uuden teknologian kehittämisen, että nyt meillä on vielä mahdollisuus päästä tähän niin kuin, tämmöisen ympäristöystävällisen energiateknologian niin kuin kelkkaan, mikä on muualla jo vahvasti käynnissä. Jos lähdettäisiin siihen voimakkaasti satsaamaan, niin sitten voitaisiin saada siitä semmoista vahvaa kasvualaa, ja sitten toinen on tietenkin tämä informaatioteknologia. Pitkällä tähtäyksellä niin työn jakaminen, eli ihan meillä tehdään tällä hetkellä hyvin paljon ylitöitä ja lisätöitä, ja jos niitä vähennettäisiin ja niin kuin vastaavasti sitten palkattaisiin niin kuin ihmisiä tekemään normaalimittaista työpäivää, niin se olisi jo yksi askel, mutta periaatteessa niin kuin voi ajatella myös sillä tavalla, että työpäivän lyhentäminen 8 tunnista lyhyemmäksi sillä tavalla, että työtä riittäisi useammille. Kolmantena semmoinen, mikä ei meille sinällään synnytä uusia työpaikkoja, mutta mikä sitten taas työttömänä olevien on hyvin merkityksellistä, niin on se, että tarjotaan työttömänä oleville säännölliset terveystarkastukset. Se, että meillä on kunnissa riittävä määrä sosiaaliohjaajia, jotka pystyy tekemään aktiivista työtä esimerkiksi sellaisten nuorten kanssa ja niin kuin aikuisenkin kanssa, jotka on syrjäytymässä tai syrjäytynyt työmarkkinoilta. Ja kuitenkin tiedetään, että on ollut sellaisia malleja, mitä on esimerkiksi Helsingissä kokeiltu, mitkä on ollut niin kuin hyvinkin toimivia ja saanut aika ison osan nuorista niin kuin työmarkkinoille. Tätä on tietty niin kuin ihmisryhmä, niin kuin me voidaan ikään kuin pelastaa työmarkkinoille sillä tavalla, että aktiivisesti tehdään sen tyyppisiä toimenpiteitä. Kiitoksia. Nyt tuli hyvä kierros ja selvästi tulee myös jo niin kuin eroja esille, mikä on oikein hyvä asia. Nyt on pyydettyjä kommentteja ehdokkailla, eli Villellä oli ensimmäinen, sitten Padella ja sitten Tapiolla. Voisin ensin Annalta kysyä vähän, kun teillä vihreä on tämä tarveharkinnan poistaminen EU-ETA-ulkopuolelta, niin miten te näette, että se suomalaisten työllisyyttä parantaisi? Onko siinä hieman vaara sitten, että se voisi johtaa tämmöiseen niin kuin palkkojen polkemiseen tai työehtojen kieltämiseen, tai miten te niin kuin näette, että se parantaa suomalaisten työllisyyttä? No meidän pitää tietysti työehtosopimuksella toivottavasti huolehditaan siitä, että kenenkään palkkoja ei poljeta, mutta meillähän työttömyys on aika paljon tätä kohtaanto-ongelmaa, että meillä on tavallaan se työn tarjonta ja työvoima ja ne avoinna olevat työpaikat, ne eivät aina kohtaa, jonka takia on tätä rakenteellista työttömyyttä. Meillä on paljon sellaisia töitä, mitä esimerkiksi monet suomalaiset ei enää niin kuin kauheasti ole hakenut ja tehnyt. Meillä on paljon esimerkiksi maahanmuuttajia ollut palvelualueella siivoamassa ja näin poispäin. Ja mun mielestä niin kun meillä väestöpyramidi on kääntymässä ylösalaisin pikkuhiljaa, eli meillä niin kuin työtä tekevä väestömäärä on pienenemässä suhteessa eläköityvään ja sitten niin kuin muihin ei veroa maksavien lapsia ja näin, niin se huoltosuhde heikkenee, niin mä luulen, että se tulee olemaan myös semmoinen niin kuin tulevaisuuden vähän niin kuin se suunta, mihin on joka tapauksessa mentävä, että me pystytään sitten pitämään täällä niin kuin palvelut kunnossa ja saadaan täällä niin kuin työtä tekeviä veronmaksajia maksavia ihmisiä pidettyä työmarkkinoilla. Että mä näen, että se on niin kuin joka tapauksessa se kehitys, mihin ollaan menossa, ja en niin kuin laittaa siihen esteitä, niin kuin keinotekoisia pidäkkeitä sen tapahtumiseen. Okay, hyvä, kiitos. Mistäs mä aloittaisin? Tässä oli tosi hyviä pointteja. Mä
tartun heti tuon Villen kysymykseen, nimittäin mä tiedän, miten se tapahtuu. Se tapahtuu siten, että me poistetaan turhaa byrokratiaa, mitä tämä tarveharkinta tällä hetkellä aiheuttaa. Me lisätään kankeutta vaan entistä enemmän. Suomen niin kuin vauraus tulee avartuvissa markkinoissa, kansainvälisyys on oikeasti niin kuin hieno juttu. Mä laittaisin kaikki sen paukun, mikä tulee siitä, että ne lippuja lappuja täyttelee vaikka työsuojeluun. Sitten voidaan mennä katsomaan, koska se ei ole kenenkään etu, enkä itse koskaan haluaisi kaksia työmarkkinoita. Mutta me nähdään jo nyt, että on olemassa aloja, jotka on niin kuin maahanmuuttajien tekemiä. Se näkyy hyvin paljon siitä myös, että maahanmuuttajanuoret eivät pääse korkeakouluihin. Ja on vaikka mitä monta estettä, mitä me nähdään. Ja se, mitä Nanna äsken tuossa sanoi, että kohtaanto-ongelmia, niin meidän yksi suurin ongelma Suomessa tällä hetkellä, että Suomen sisällä ei muuteta työpaikojen perässä, ja se on tämä retuperällä oleva asumispolitiikka, joka sitoo niin kuin, että on omistusasunto, eikä noin vaan yksi, kaksi muutetakaan muualle ja näin poispäin. Sitten mitä tulee tähän, että poliitikot luovat työpaikkoja tai näin, niin mä itse lähden siitä, että poliitikot eivät luo työpaikkoja. Se on mun mielestä vähän epäälyllistä väittää, että tällä, että me luomme 200 000 työpaikkaa tai tällaista, tai itse en ainakaan usko siihen, vaan nimenomaan, että muuttamalla meidän raameja, parantamalla yritysten toimintaedellytyksiä, tekemällä järkeviä veropäätöksiä, jotka ovat sellaisia oikeasti ennustettavia, koska nyt kun me houkutellaan investaattoreja Suomeen, niin suurin osa on silleen, että ei, tämä on liian poukkoilevaa, että meillä ei ole, tässä ei ole mitään semmoista suunnitelmallisuutta. Niin sen sijaan, että me luodaan tämmöistä keinotekoista protektionismia, niin mun mielestä niin kuin vika on niissä kahleissa, ei vapaudessa. Mitä enemmän me jotenkin avataan niitä markkinoita ja luodaan järkevä kilpailukykyinen verotuspolitiikka, niin sen enemmän niin kuin me rikastutaan ja kaikki voidaan niin kuin mitään jakaa, koska itse uskon, että se, että me siirrellään taskusta toiseen rahaa suomalaisten kesken, niin se ei oikeasti tuo vielä mitään. Ja sitten tässä todettiin, mun tulee sellainen fiilis, että meillä on kaikilla sama tavoite, että me tapellaan niistä keinoista vaan. Selvä, sitten selvä kommentti Tapiolla. Just näinhän se on, että kyllä me kaikki varmaan niin ymmärretään, mitä tässä niin kuin tavoitellaan, niin ihmisiä pitää saada töihin ja sitä kautta sitä hyvinvointia sitten niin kuin jatkossakin jakaa. Jos mietitään tätä talouden niin kuin sopeutusta, niin siinä on olennaista on huomata se, että milloin puhutaan siitä, että tehdään investointia tulevaisuuteen ja milloin puhutaan ikään kuin tästä käyttötalouden hoitamisesta. Ja siellä käyttötalouden puolella on pakko tarkastella niitä rakenteita, mihin se meidän niin kuin, hyvät veroeurot ikään kuin hukkaantuu. Ja siellä on näitä valitettavasti niin kuin keskijääneitä juttuja, ne on niin kuin oikeasti nyt vietävä maali. Ja sitten siellä investointien puolella, niin totta kai valtio pitää infraan investoida, pitää investoida tutkimukseen, tuotekehitykseen, tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten laittaa näitä puitteita kuntoon. Nämä olivat tänä päivänä sen takia melkein myöhästynyt täältä, kun olin tuolla Salossa siellä energiaremontin reissussa tuulipuistossa. Ja se on hyvä esimerkki siitä, että me ollaan oikeasti siinäkin asiassa jo jäljessä. Me ollaan digitalisaatiossa jäljessä. Meidän täytyy saada siihen ihan hillittömän nopeasti niin kuin semmoinen yleinen yhteiskunnan valmius hyödyntää digitalisaation mahdollisuuksia. Ja toisaalta pitää huolta siitä, että ihmisillä on ymmärrys ja osaaminen ottaa se digitalisaation niin kuin hyödyt irti. Siellä on iso täydennyskoulutuskurakka. Ja tästä tuulipuistojutusta vaan jäi mieleen just se, että jos Saksassa oli siis kolme kertaa Suomen kaikki energiantuotanto on pystytään tuottamaan niin kuin saksalaisilla tuulipuistoilla. Meillä on niin kuin muutamasta saasta käyvän kisaa siihen, että mihin niitä saa laittaa. Mm. Ja Saksassa sentään on 80 miljoonaa vähän rapiat enemmän asukkaita. Että se täytyy meidän niin kuin pystyä ratkaisemaan. Ja tällä hetkellä valtioneuvoston asetus jäi pöydälle. Poliittinen prosessi musta niin kuin petti siinä. Oli niin kuin määritelty niitä kriteereitä, että minkälaisia paikkoja, miten kauaksi ja minkälaiset äänikuviot täytyy olla, että ihmiset ei kärsi siinä. Mutta sitten se tössäs. Se on nyt valtioneuvosto ei antanut sitä. Ja nyt meidän niin kuin alan ihmiset, mitä mä siellä haastattelin, sanoi sitä, että ei tänne Suomen kukaan osattua tähän. Lähteä investoimaan, kun emme voi sanoa, että minkälaisilla spekseillä tänne voi tuulimyllyn laittaa pystyyn. Siellä annetaan se Annalle seuraava puheenvuoro, jaetaan vähän, ja sitten Ville ja sitten Johanna. Joo. Tässä puhutaan nyt kahdesta asiasta. Tässä puhutaan työttömyyden vähentämisestä ja työn tarjonnan lisäämisestä. Ja tämä, siis tätä työn tarjonnan lisäämistä, sitä monesti käytetään keinona
työttömyyden vähentämiseen, mutta siinä on niinku tietty ristiriita, että me ikään kuin niinku tuodaan niinku lisää työvoimaa, ja silloinhan se mekanismi on monesti se, että mitä siinä tosiasiassa tapahtuu, niin silloin meillä on enemmän ihmisiä, jotka kilpailee työpaikoista. Ja mä näen, että nämä niinku keinot, joilla yritetään lisätä työn tarjontaa, niin ne johtaa helposti siihen, että sitten työntekijät joutuu heikompaan asemaan, että siellä tulee tavallaan tämmöinen, niin kuin se luo pohjaa tämmöiselle niin kuin työehtokilpailulle sillä tavalla, että työntekijät ikään kuin joutuu niin kuin tyytymään heikompaan, joutuu tyytymään pienempään palkkaan. Sitten tämä muualta maailmassa tulevien työntekijöiden tarveharkinnan poistaminen, tässä on mun mielestä myös ihan toinen näkökulma, ja se on se, että ihmiset pystyy vapaasti valitsemaan maan, missä asuu, niin se monen yksittäisen ihmisen kohdalla parantaa sitä omaa valinnanmahdollisuutta ja elämänlaatua, ja sen takia se voi niin kuin siitä näkökulmasta musta se tarveharkinnan poistaminen voi olla niin kuin perusteltua. Mutta tästä niin kuin kysymys, että voiko valtio luoda työpaikkoja vai annetaanko me niin kuin markkinoiden luoda työpaikkoja, niin musta tässä rinnalla pitää koko ajan olla se niin kuin tavoite, että me niin kuin lisätään ihmisten keskinäistä tasa-arvoa ja me lisätään myös tulonjaon tasa-arvoa. Ja mitä enemmän annetaan niin kuin tavallaan niin kuin ilman valtion toimia, niin jotenkin sitä vapautta markkinoille, niin sitä isommat riskit mun mielestä siinä on, että siinä lisääntyy just se semmoinen niin kuin työntekijöiden välinen kilpailu työpaikoista ja työehtojen heikentäminen. Ja nimenomaan niin kuin sen takia mä näen, että tässä on ehkä myös niin kuin eroja tavoitteista, että mä pidän hyvin tärkeänä tavoitteena siinä rinnalla sitä, että koko ajan me mietitään, että millä tavalla nämä toimenpiteet, mitä tehdään, niin vaikuttaa tulonjakoon. Selvä. Nyt aloitetaan viimeinen kommenttikierros, Ville. Niin, kyllä mä kanssa näen vähän niin kuin pientä siinä ristiriitaa siinä, että haluatte vapauttaa niin kuin tavallaan kaiken ja ulkomailta tänne vaan. Ja sitten millä ihmeen valvonnalla me sitten, nytkin meillä on jo harmaa talous, aika iso ongelma täällä meidän rakennustyömailla ja muuta, että kuulostaa niin kuin kauniilta, että sillä, että lisätään tarjontaa ja tänne voi tulla ja täällä ei kukaan paljon kato ketä täällä on ja muuta. Niin Suomen kaltaisessa valtiossa ei se niin ole. Meillä on nyt tällä hetkellä jo harmaa talous aika iso ongelma ja sinne valuu, iso määrä veroeuroja karkaa sitä kautta, että vähän niin kuin realismia. Siinä kaipaa. Sitten kun sä puhut siitä Saksasta, niin siellä poika hiiltä on nyt hirveä määrä tällä hetkellä. Että onko se nyt meille sitten sellainen esimerkki? No tuulimyllyissä, mutta ajatellaan Saksan niin kuin ylipäätänsä niin kuin energiamarkkinoita. Että onko se. Mä itse olen melko myönteinen ydinvoimalle. Että se on ainakin tässä siirtymäajalla vielä tarpeen meillä olla olemassa. Saanko yleisö kommentoida? Joo, saa. Jos on yleisö kommentoida, niin kommentoimaan. Ei saa kommentoida. Villelle ja Annalle niin tästä tarveharkinnan poistosta, niin ajatteletko sitten ihan oikeasti, että jos niin kuin menee tuonne mol.fi ja katsoo sieltä niin kuin vaikka pääkaupunkiseudulla, että mitkä on niitä työpaikkoja, mitä on eniten niin kuin auki, niin että jos niin kuin tarveharkintaa ei poisteta ja sitten meillä on näissä tietyillä aloilla vaikka niin kuin avustava rakennustyö tai siivous ja avustava tämmöinen logistiikkatyö ja muu, niin että ne niin kuin tavallaan yhtäkkiä ne palkat jotenkin niin kuin nousi siitä ja sitten niin kuin ihmiset menisi sinne töihin. Että tavallaan se niin kuin rakenteellinen työttömyys on ja se ei ole niin kuin käsittääkseni muuttunut näillä tietyillä aloilla tässä pääkaupunkiseudulla yhtään mihinkään. Että tavallaan se kysymys on niin kuin, tavallaan teoreassa, mä niin kuin ymmärrän sen, mitä te sanotte, mutta tavallaan eihän sellaista, niin kuin, jos niihin töihin ei kukaan mene, niin ei ne palkatkaan myös niin kuin nouse. Ja sitten taas toisinpäin, että jos niitä töitä joku tekisi, niin sitten syntyisi myös enemmän verotuloja ja sitten olisi niin kuin enemmän jaettavaa tai vähemmän leikattavaa. Hyvä, nyt saadaan yleisökin mukaan. Onko muita yleisökommentteja tässä vaiheessa? Ei vielä. Sitten jatketaan kierrosta. Eli mennään. Okei, selvä. Tampo, ole hyvä. Tässä puhuttiin nyt siitä, että tässä ihmiset saadaan liikkeelle. Miten siis suomalaiset työn perässä on työttömiä tai töissä, miten ne saadaan sieltä
missä ne ikinä asuukin, jossain sellaisissa isoissa maakunnissa, missä on paljon työttömyyttä, miten me saadaan ne ihmiset sinne, missä on töitä? Saatte kaikki vastata, mutta mennään tällä kierrosjärjestyksellä. Kuitenkin se Johanna Tapio, Fadde. Se on niin monta kysymystä, mihin tekisi mieli vastata. Ensimmäinen, mikä mä muistan, oli tämä Faden, että poliitikot luo työtä. No ei varmaan mistään työpaikkaa siinä, että tässä luodaan nyt työpaikka sulle, Pertti tai Sirpa. Mutta poliitikot kuitenkin pystyy päättämään monista verotuksellisen veroasioista ja niin kuin sen tavallaan toimintaympäristöön liittyvistä asioista, kuten nämä niin kuin turha byrokratia, just verohuojennukset tietylle, josta äsken puhuin tästä ensimmäisen uuden työntekijän työllistämisestä, investointiympäristöistä. Meillä on myös yritystukia, aika mittavia yritystukia. Sen mä itse asiassa unohdin siinä mun ekassa puheenvuorossa sanoa, että yksi tämmöinen voisi olla, että poistetaan niitä isoja yritystukia sellaisilta yrityksiltä, joille niille oikeasti on niiden toiminnan volyymin kannalta mitään merkitystä, ja suunnataan niitä kokonaan uudelleen esimerkiksi PK-sektorille innovaatioon ja työllistäviin esimerkiksi tämä cleantech ja tämän tyyppisiin investointeihin. Et mun mielestä niin kun, siinä on myös sellainen juttu, mitä pitää. Et kyllä politiikalla on merkitystä niiden työpaikkojen syntymisessä, vaikka suoraan poliitikot eivät niitä yksittäisiä työpaikkoja luokkaa. Et mun mielestä se ei niin kun, ole väärin. Sitten mikä tässä oli joku toinenkin että juttu? Miten ihmiset saadaan liikkumaan työn perässä? Niin. Niin. Mä luulen, että jotenkin jos talous toimisi ideaalisesti, niin siinä syntyisi semmoinen flow, että syntyy jotain kiinnostavia alueita, kasvukeskuksia tai jotain tällaisia, niin kuin jossa, no tämä on vähän kaukaa haettu esimerkki, tämä Piilaakso, ja se on aika tietyn alan keskittymä, mutta tavallaan jos syntyy sellaisia kiinnostavia kasvukeskuksia, missä ne työpaikat on kiinnostava investointi ja toimintaympäristö, ja siellä syntyy palveluita ja muuta, niin silloin ihmiset varmaan mielellään siirtyy, mutta ihmisillä on oma tahto valita se oma asuinpaikka, ja niin poispäin. Mä en ollut itse asiassa suoraan itse kauhean innostunut kaikista alueellistamis-sellaisista niin väkinäisistä alueellistamisratkaisuista. Että mun mielestä niin kuin siinä mielessä uskon vapaaseen markkinatalouteen, että ne markkinat syntyy niin kuin kiinnostaviin toimintaympäristöihin ja kaupunkeihin ja kasvukeskuksiin ja näin. Että niitä ei voi kokonaan niin kuin poliittisesti oikeastaan hallitakaan niitä ihmisten siirtymisiä. Selvä, sitten Tapio, sitten vielä Ville ja Anna. Ihmisten siirtymiseen, niin kyllähän se, että Suomessa on omistusasuminen, niin kuin tämä lähinnä niin kuin pääsääntö tai tavoite, ja kyllähän se niin kuin on, pistää aika pitkän niin kuin mietinnän ihmisille, että voiko muuta ja ei. Ja sitten siellä toisessa päässä, että onko siellä sen hintaista vuora-asuntoa tai muuta, johon voi mennä. Että se on niin kuin aina iso prosessi lähteä liikkeelle, mutta sen minä ajattelin kommenttia, niin tämä sosiaaliturva ja sen niin kuin se on tällä hetkellä niin monimutkainen, että ihminenhän oikeasti pelkää sitä, että se joutuu muuttamaan niin kuin statustaan. Tai ainakaan yhtä aikaa ei voi olla opiskelija, työtön tai opiskelija ja työssä. Koska jos sä teet niin kuin statuksen muutoksen, meidän järjestelmä aiheuttaa sulle vaaran tippua johonkin niin kuin reikään. Eli tämä niin kuin sosiaaliturvajärjestelmän yksinkertaistaminen on pakko tehdä. Se on minusta niin kuin yksi isompia näitä rakenteellisia muutoksia, koska se myös heijastuu siihen, että miten ihmiset voisivat ottaa vastaan sen työpaikan. Ja siinä olen tyytyväinen, että meidän puheenjohtajakin on lähtenyt tämän perustulokokeilun kannalle. Koska meidän täytyy saada siitä, sehän se on sosiaaliturvajärjestelmä monimutkainen ja se, että miten tämä perustulo vaikuttaa siihen niin kuin ihmisten toimintaan, niin siitä täytyy saada oikeasti niin kuin tietoa, että voidaanko se niin kuin ottaa käyttöön. Mutta mä uskon, että siinä on niin kuin oikea idea. Sitten näistä työmarkkinajutuista tai työmarkkinoiden mekanismista, niin se on kyllä vähän niin kuin sillä, että jos me lähdetään niin kuin miettimään, että tietääkö se yritys, vai tietääkö se joku TE-toimiston virkailija, että voiko joku yritys palkata jonkun ihmisen ulkomailta. Jos me tähän niin kuin logiikkaan lähdetään, niin silloin me kyllä estetään niin kuin Suomessa työn tekeminen. Koska jos me saadaan tänne niin kuin lisää ihmisiä, niin se tuo uutta työtä. Koska eihän ne työpaikat ole täyttämättä, jos meillä olisi työmarkkinoilla sitä osaamista. Kun tässä on niin kuin se osaamisen ja sen työssä tarvittava osaamisen niin kuin kohtaanto-ongelma. Joko siellä niin kuin alueella tai sitten se osaaja on siellä Lapissa, eikä voi tulla Helsinkiin jostain syystä. Ja siinä tilanteessa pitää kyllä sen yrityksen saada tänne ottaa Suomeen tuotannin se osaaja. Koska sitten se yritys kasvaa, se tuottaa lisätyötä ja sitä niin kuin heijastusvaikutusta. Tämä on hyvä esimerkiksi tämä Äänekosken sellutehdas. Se ei synny, jos meillä on oikeita ihmisiä, jotka pystyy jalostamaan ja tuottaa niitä tuotteita. Ja sitten kun se saadaan pystyyn, niin sehän heijastuu sitten muillekin. Eli se tämmöinen uusi osaaja tuo työtä niille, jotka on työttömänä. Ja sitä kautta se potti kasvaa. Tämä on niin kuin, ikään kuin se niin kuin kakun kasvattavissa kuvio tässä
tausta. Tämä kohtaanto-ongelma on ihan oikeasti tosi. Se on, niin kuin, mä näen sen omassa työssäni. Ja esimerkiksi lomautettu tai työttömät metallimiehet, niin ei heitä vaan saa lähihoitajiksi, vaikka mitä tehtäisiin. Et kyllä niin kun, ja on ollut elävä todiste siitä, että vaikka Sastamalan alueella ollaan joku osasto jouduttu sulkemaan sen takia, kun ei löydy riittävästi lähihoitajia tai sairaanhoitajia sinne. Ja sitten niin kun, sit on vasta herätty, että hei, että me voidaan sittenkin ottaa virolaisia tai muumalaisia hoitajia tänne töihin. Niin musta on niin kun, ikävää, että herätään näin niin kun, myöhään tämmöisiin todellisuuksiin, vaan että pitäisi koko ajan, niin kun, samalla kun me työllistetään luomusuomalaiset ja maahan täällä asuvat pitkään niin kun maahanmuuttajat ja muualta tulevat kansainväliset osaajat, että se on mun mielestä, niin kun, Suomessa hyvin usein on-off-ajattelu, että kun pitäisi olla sekä että, koko aikaa me niin kun, tuodaan tällaista asiaa. Se, mitä tulee harmaan talouteen, niin mä oikeasti näen sen ongelman siinä, että meillä on verotoimistossa yli muutama virkailija, jotka ihan oikeasti katsoo näitä harmaan taloutta. Siis paljon enemmän laittaisin satsauksia siihen, että meillä on verotoimistoissa ja siellä töissä ihmisiä, jotka pystyvät perkamaan näitä väärinkäytöksiä ja puuttumaan niihin niin kuin lain vaatimalla tavalla. Niin kuin Ruotsissa esimerkiksi. Heillä on oikeasti ihan, heillä on armeija katsomassa tätä asiaa. Ja se totta kai meillä on tämä käänteinen alvi tuolla rakennusaloilla ja paljon niin kuin tehdään, mutta sitten kuitenkin me vähän niin kuin tehdään sinne päin, mutta ei kokonaisvaltaisesti. Ja sitten mitä tulee niin kuin, näihin, että et tulee, on totta, että on olemassa aloja ja on olemassa työpaikkoja, joissa oikeasti niin kuin, kohdellaan näitä työntekijöitä väärin. Ja hyvin usein on käynyt niin, että maahanmuuttaja omasta maasta tuo näitä työntekijöitä ja sitten eivät tiedä täällä tarpeeksi oikeuksistaan. Tai että mä en niin kuin sano, etteikö tällaisia tapahdu. Mutta mä näen sen taas, että muutaman väärinkäytöksen takia ei pidä kahlita koko sitä systeemiä, koska se olisi taas lisää rahaa ja hyvinvointia Suomelle. Ja nimenomaan painopistettä siihen, että tarkistetaan, suojellaan. Ja mun on pakko todeta tämä. Esimerkiksi Amerikassa, jossa on hyvin säänneltyä, kuka tulee maahan, kuka saa työluvan, kuka saa tehdä, mitä tehdään. Siellä esimerkiksi laiton maahanmuutto ja väärinkäytökset on arkipäivää. Versus sitten taas Kanada, joka on aika lailla vapauttanut niin kuin tämän maahanmuuton niin kuin työllistämisen ja kaikki tämän, ja kantaa myös humaanin vastuun hädänalaisista, pakolaisista ja muista, niin siellä ei ole laitonta maahanmuuttoa niin kuin nimeksikään, mitä esimerkiksi Amerikassa, jossa todellakin on säädetty hirveän tiukaksi se koko prosessi. Sitten Ville ja Anna. Niin varmaan voisi kommentoida ihan monta asiaa jo Kanadan ja Yhdysvaltain sijainnista alkaen, mutta mä ehkä vastaan tuohon, mitä tuolla takarivistä kysyttiin siitä, että miten tämä niin kun ihmiset saataisiin sitten muuttamaan. Oikeastaan minne ne haluaa muuttaa, ne haluaa tulla tänne. Siis Helsinkiinhän on ja pääkaupunkiseudulla on jatkuva muuttoliike. Ja se, että meillä on tämä asumistilanne täällä. Ja tänään oli just uutinen siitä, että kuinka vähän on taas rakennettu vuokra-asuntoja ja muuta. Ja kaupunkivaltuutettuna on aina tosi pahoillaan, kun lukee näitä juttuja, ja se, että sen takia minua harmittaa tällä valikalla varmaan eniten se, että tämä metropolihallintohanke jäi toteuttamatta. Ja pisararata. No, pisararatakin on ikävä asia. Siellä ei varmaan kukaan voinut asua siellä radalla kuitenkaan, mutta sen mukaan siinä oli koplattu niitä asuntoja, ja tavallaan se, että meidän pitäisi ihan oikeasti saada täältä näiden kuntien välillä nämä juoksuhaudat tavallaan pois ja yhteistyö asuntorakentamisessa toimimaan. Me saataisiin ne volyymit ihan eri tasolle, mitä ne tällä hetkellä on. Sitten taas ihan mihin tahansa koetat täällä rakentaa. Mä ymmärrän tietyissä paikoissa, itsekin on ollut esimerkiksi tuossa merilastuna metsän puolustajana ja muuta, mutta se, ettei se voi ihan joka paikkaan niin kuin mennä se, että aina minne vaan koetaan rakentaa, niin ei. Aina löytyy joku vastarintaliike siellä, ja sitten se johtaa siihen, että asumisen hinta pysyy hirveän korkeana täällä. Olen tässä valikentällä just tavannut niitä ihmisiä, kenelle ei vaan yksinkertaisesti rahataho riittää elämiseen sen jälkeen, kun kaikki menee vuokraan. Selvä. Sitten Anna, ole hyvä. Joo. Tämä oli hyvä tarkentava kysymys että uskonko, että se, että niin kuin kun sitä tekemätöntä työtä tulee tekemään joku muu, että se heikentäisi muiden työehtoja. En ajattele näin.
Nyt jos ajattelee niin kuin tätä kohtaanto-ongelmaa, meillä on siis tavallaan kaksi ongelmaa. Meillä yksi ongelma on se, että meillä on ihmisiä, joilla ei ole työtä, jota he kykenisivät tekemään. Toisaalta meillä on työtä, jota tekemään ei löydy ihmisiä, joilla olisi niin kuin sopiva koulutus, sopiva osaaminen, jotka kykenisivät tekemään sitä. Niin se mun kritiikin ydin oli se, että jos me keinoksi sanotaan työn tarjonnan lisääminen, niin millä tavalla se auttaa näihin ihmisiin, joilla ei ole työtä. Että on tavallaan kaksi erillistä ongelmaa. Se on ainoa. Se ei ole joko tai se on. Mutta sitten taas tästä tarveharkinnasta, mä siis en mitenkään ehdottomasti vastusta tarveharkinnan poistoa, kuten mä sanoin, että on perusteita, niin kuin millä perusteella niin kuin se olisi perusteltua poistaa, mutta sitten niin kuin tämä työehto niin kuin asia pitää siinä vaiheessa mun mielestä miettiä hyvin tarkasti. Sitten tietenkin vastauksena tähän kysymykseen, että tarveharkintahan tarkoittaa nimenomaan sitä, että ei sitä, että kukaan ei saisi tulla tänne tekemään työtä, vaan nimenomaan se, että ne, jotka tulee, niin kuin ne tulee tekemään nimenomaan niitä tehtäviä, joihin meillä tällä hetkellä ei löydy Suomessa työntekijöitä. Ja silloin niin kuin jos puhutaan siitä, että meillä ei täältä löydy ihmisiä, joilla on koulutusta, niin se on täysin perusteltua. Mutta sitten ehkä niin kun, tähän liittyen, että meillä kuitenkin tällä hetkellä meillä yhteiskunta toimii aika lailla tällaisella niin kun markkinalogiikalla. Ja jos me ajatellaan sillä tavalla, että markkinalogiikan niin kun pitäisi toimia sillä tavalla, että se myös tuottaa kaikille ihmisille hyvinvointia, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että työntekijöiden pitää kilpailla työpaikoista, mutta myös työnantajien pitää kilpailla työntekijöistä. Ja jos meillä on hirveän iso ylitarjonta työntekijöistä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että silloin niin kuin ikään kuin kun kaikille ei riitä asiallista työtä, niin tulee sitten niin kuin ihmiset joutuu asemaan, jossa ne joutuu suostumaan työhön hirveän huonoilla työehdoilla. Ja jos meillä on tällaista työtä tarjolla, missä yksinkertaisesti työehdot on niin huonot, että kukaan ei oikein sitä haluaisi tehdä, niin silloin se mun mielestä ei ole ongelma, että sellaiselle työlle ei löydy tekijöitä, vaan silloin tavallaan niin kuin se, että meillä ei ole tarpeeksi tekijöitä sille, niin sen pitäisi johtaa siihen, että työnantajat joutuu parantamaan työehtoja. Tässä on mun mielestä aika monta erilaista ongelmaa. Nyt on vielä, tässä selvästi päästään hyvin vauhtiin, mikä oli tämän illan tarkoituskin. Ja nyt on vielä pyydettyjä puheenvuoroja ehdokkaista, niin jokainen saa käyttää vielä puoli minuuttia tästä teemasta. Ja sitten tehdään tästä teemasta yhteenveto. Eli ensimmäinen oli Tapiolla. Mikä tuli tässä esille, tämä harmaa talous, niin minusta olen historia-ihminen koulutukselta, niin kannattaa niin kuin sanoa suoraan niin kuin se asia, mitä historiassa on niin kuin opittavaa. Ja tähän meidän harmaan talouden niin kuin ongelma on yksi keskeinen syy on se, että silloin kun Virosta tuli EU-jäsen, niin Suomeen haluttiin 2 vuoden siirtymäaika siihen, että voiko he tulla tänne. Sen seurauksena rakennettiin tämä malli, että ne yritykset on Tallinnassa ja ihmiset sukkuloi sieltä tänne. Jos ne olisi annettu tulla niin ihmisten suomalaisille työmarkkinoille, meillä ei olisi tätä tilannetta. Mä olen itse AY-taustainen ihminen, tämä on aika paljon sanottu, mutta kysykääpä niitä AY-ihmisistä, niin kyllä tämän aika moni on myöntää, että silloin tehtiin väärä harkinta. Ja tämän tyyppisiä asioita täytyy sanoa ääneen, ettei tehdä toista kertaa samanlaisia ongelmia. Okei, sitten Johanna. Niin, voisin olla kysyä, että minulla on enemmän kuin kysymys teille, että onko teillä sellainen pelko, että tänne olisi hirveä floodi tulossa ihmisiä hakemaan töitä ja viemään töitä suomalaisilta, koska mun mielestä Britanniassa aikoinaan oli hirveä ennakkokohu siitä, että puolalaiset tulevat ja vievät kaiken. Ja sitten mehän pelättiin myös täällä Suomessa näitä virolaisia, että kaikki virolaiset tulee tänne. Eihän niin käynyt, eikä siellä Britanniassakaan käynyt niin. Eli mikä se suurin, niin kuin, pelkäättekö se aidosti sellaista työpaikkojen hakua täältä Suomesta. Me menetettiin se mahdollisuus saada meille lisää työvoimaa Virosta. Niin. Sitten Appanen. Niin. Tähän Viron asiaan, siellä on tullut sellainen muutos, Viron korkein oikeus on säätänyt sen, että jos sieltä tullaan tänne Suomeen töihin, niin joudutaan maksaa Suomen lainsäädännön mukaista palkkaa, oli se sitten tesi mikä tahansa. Ja tämä on tervehdyttänyt tätä kilpailua, nimittäin tämä aiheutti hyvin usein epätervettä kilpailua, kun rehdit yrittäjät niin kuin noudattavat lakeja ja sitten tullaan sieltä ja maksetaan sen. Tämä on vähän niin kuin, mutta tämä tapahtui 1,5 vuotta sitten, niin se ei vielä välttämättä näy. Mitä tulee sitten kysymykseen siitä, että miten me voidaan edesauttaa sitä Suomen sisäistä muuttoa, niin vaikka itse olen asuntovelallinen, niin olen ehdottomasti sitä mieltä, että valtion ei pidä tukea yhtä asumismuotoa. Ja siksi mun mielestä poistaisin pikimmiten korkovähennysoikeuden,
vaikka se on mulle varmasti sattuu, niin se on mun mielestä oikeudenmukaisesti tulevia sukupolvia. Ajankin nyt, kun korot on näin alhaalla, niin hyvin nopeasti ensi vaalikaudella kyllä lähtisin. Ja suhtaudun kyllä kaikkiin vähennysoikeuksiin vähän kriittisesti, ylipäänsä kaikkiin yritystukiinkin. Ei se viisaus asu niin kuin meissä politiikoissa, että missä, mihin alalle kannattaa niin kuin satsata, vaan ennen kaikkea, mitä tässä on mun mielestä hyvin todennettu, että ei jäykistetä niitä normeja ja raameja, vaan ikään niin kuin tehdään niistä vähän joustavampia. Oikeasti siis jousto on lemppisana. Sohvalla eteenpäin, onko Anna käyttää vielä puoli minuuttia? Joo, no ehkä vastauksena joo. Johannalle. Et siis sanotaan nyt sillä tavalla, että en sano, että näin ehdottomasti tapahtuisi, mutta mä pidän sitä mahdollisena. Ja se on tavallaan semmoinen näkökulma, mikä pitää mun mielestä niin kuin huolella arvioida ja pohtia, että ottaa huomioon. Niin SDP:ssä me sosiaalidemokratiassa yleensä aina haetaan vähän tämmöistä niin kuin välimuotoa, että ihan tämmöinen yhdysvaltalaistyylinen yliliberaali valtio, mistä Obama aikana ehkä sielläkin on vähän liuuttu niin kuin enemmän tämmöiseen niin kuin meidän suuntaan, niin sitä mä, mun mielestä kyllä valtiolla ja muulla pitää olla jotain roolia, ja se, että en usko ihan siihen, että vaan kaikki säännökset purkamalla tietenkin tarvitaan, mutta ei tähän niin kuin ole semmoista ihan semmoista hirveän mustavalkoista ratkaisua. Mä en niin kuin näe näihin meidän ongelmiin, että on, koska sitten taas tulee uusia ongelmia. Selvä, kiitoksia. Nyt saatiin hyvä keskustelu heti alkuun aikaiseksi. Ja tämähän on tämä talouskriisin ja työllisyyden hoito on sellainen kysymys, mistä on tässä vaalien alla keskusteltu julkisuudessa todella paljon. Julkisuudessa on esitetty niin kuin samoin kuin täälläkin tänään hyvin erilaisia ratkaisuja siihen. Niin tehdään vielä semmoinen kotitenteille tyypillinen peukutuskierros, eli mä listasin tänne joitain tämmöisiä julkisessa keskustelussa esillä olleita hyvinkin keskenään erilaisia ratkaisumuotoja tähän, niin saatte näyttää peukkua ylös tai alas sitten. Mennään tänne tiivistys vielä. NATO-jäsenyys pitää aina kysyä tuolla tavalla. Mitä? NATO-jäsenyys on aina vakio kysymys. No, mutta se ei kuulu tähän listaan nyt. Nämä on näitä talouden ja työllisyyden jo. Kaikista sotilaita. Okei, miten rajapinta löydettävissä? No niin, eli talouskriisi ja työllisyyden hoitoa, teiden rakentaminen. Selvä. Rataverkoston kehittäminen. Yeah. Selvä. Homekoulujen ja muiden julkisten rakennusten korjaaminen. Joskus ne pitää myös purkaa. Selvä. Julkisen asuntotuotannon vauhdittaminen. Selvä. Sosiaaliturvan leikkaukset tai korotusten jäädyttämiset. Ansiosidonnaisen työttömyysturvan muuttaminen porrastetummaksi ja lyhytkestoisemmaksi. Ja riippuu, siis ei ainakaan ilman perustu. Nyt on vaan, kyllä ei. Työvoimapoliittinen koulutus. Eli tämä, mitä työ- ja elinkeinoministeriö rahoittaa. TE-toimisto. Niin. Tai työ- ja elinkeinoministeriö. Eli tämä perinteinen työvoimapoliittinen koulutus, mitä rahoitetaan. Okei, selvä. Palkan korotusten jäädyttäminen. Se työvoimapoliittinen koulutus. Tätä antaa muunnekin kommentteja. Se resurssi on väärässä paikassa, että on OKM-alla. Haluan joku muu vielä kommentoida. Mä nyt tässä pelkus, sitten kohta saadaan puhua vähän pitkällistä. Palkankorotusten jäädyttäminen muutamaksi vuodeksi. Työajan pidentäminen viikkotyöaikaa lisäämällä. Pienten ja keskisuurten yritysten toiminnan edellytysten parantaminen. Voiko tämä vastata? Ei, mitä tästä nyt kysyt? Täällä on joku suuryritysten asia. Yrittäjien ja ammatinharjoittajien sosiaaliturvan parantaminen. Paikallisen sopimisen lisääminen työehdoissa. Mahdollisuus työllistää nuoria työnhakijoita pienemmällä palkalla aluksi esimerkiksi vuoden ajaksi. Selvä. Koulutuspaikkojen lisääminen väliaikaisesti, varsinkin työvoimapulan aloilla. Selvä. Ja eläkeiän nostaminen. Selvä. Tämä lista oli tässä. Kiitoksia.
Ja nyt siirrytään sitten toiseen päivän pääteemaan, eli koulutukseen, ja sillä on kytketty se kaupunkipolitiikkaan. Eli siirrytään ihan tänne paikallistasolle, missä olemme, ja tänne Vuosaareen. Eli Vuosaarihan on yksi Suomen suurimpia lähiöitä, ja asukkaita on tällä hetkellä noin 37 000. Ensimmäiset talot valmistui Vuosaareen vuonna 1964, ja rakentaminen jatkuu edelleen muun muassa tässä lähiympäristössä. Sitten muutamia lukuja vielä Vuosaaresta. Eli Vuosaaressa lähes 24 väestöstä puhuu äidinkielenä muuta kuin suomea tai ruotsia. Väestöstä 10% on noin 7-15-vuotiaita, ei tällaisia peruskouluikäisiä. Yli 65-vuotiaita on tällä hetkellä noin 15%. Ja ylempi korkea-asteen tutkinto 15 vuotta täyttäneistä on noin 10% väestöstä. Eli tämmöinen paketti tietoa Vuosaaresta. Ja nyt kysyn sitten, jokainen saatte vastata vuorollaan siten, että Tapio aloittaa tällä kertaa. Eli mikä on vuosaarelaista tai vuosaarelaisen lähiön kaltaista koulutuspolitiikkaa? Millaista koulutuspolitiikkaa tarvitaan Vuosaaren tyyppisessä lähiössä? Tapio aloittaa. Joo. Tämä on niin hyvä kysymys, koska tässä voi päästä kertomaan sitä, mitä on keskustalainen politiikka niin kuin Helsingissä. Koska se on kiva kuulla. Se on hyviä lähipalveluita. Se on sitä, että Helsinkiä kehitetään niin kuin tasapainoisesti. Se on hienoa, että esimerkiksi Metropolia siirtää isoimman kampuksensa tuonne Myllypuroon. Se on siis oikeasti niin kuin tämän kaupungin tasapainoisen kehittämisen kannalta järkevää. Sillä tuotetaan vaikutuksia myös liikenteen ja kaikkeen tämmöiseen. Ja kyllähän se tarkoittaa sitten tietysti sitä, että tämän tyyppisessä näin isossa kaupungissa se täytyy olla toimivat peruskoulu ja varhaiskasvatus. Ja sitten sen tilanteen mukaan, miten täällä tulee, niin tarvitaanko täällä lukioa ja muuta tämmöistä. Mutta sitten olennaista tässä koulutuksessa on musta kyllä se, että mä sanon tämänkin, kun tänä päivänä tuonne blogiin kirjoitin siitä, me tarvitaan siltarumpupolitiikkaa Helsinkiin. Mua on niin jotenkin vähän kyrsii se, että niin nämä muut puolueet niin pelottelee nyt keskustalla sitten niin kaupunkilaisia sillä, että se vie kaikki rahat tuonne niin maakuntiin. Ei se sitä ole, vaan tämän hallituksen aikana 300 miljoonaa on saatu liikenneinvestointiin pääkaupungissa. Vanhan se hallituksen aikana 900 miljoonaa. Jos tämä on siltarumpupolitiikka, niin eikö sitä tarvita lisää? Et joku pitää myös Helsingin politiikasta huolta. Hyvä, jatketaan. Ville. Niin, opetusautokunnan jäsenenä ja vuosaarelaisena 17 vuoden ajan, niin mitäpä sanoisin tuohon asiaan. Se voisi olla ensimmäinen juttu voisi olla se, että saadaan tänne nyt ensin lukiolle niin kuin omat tilat. Että tuossa kun varmaan tiedätte, että on tehtaan puiston koulun, niin siellä lukio yläaste on vielä samoissa varsin korjausta vaativissa tiloissa tällä hetkellä, että saataisiin, Helsingissähän on nyt kaksi lukiota ja Vuosaari ilmeisesti jää viimeisenä niistä, jotka ei omissa tiloissa, eli tätä lukiokoulutusta meidän pitää täällä starttia tiloja, resursseja, ja koska silloin on hieman jälkeenjääneisyyttä ollut myös nyt näissä tuloksissa, ja sen takia sitten taas osa opiskelijoista saattaa vältellä sitä koulua, mikä ei ole hyvä asia, että me tarvitaan tänne siis kunnollinen lukio, se on Helsingin itäisin lukio, ja sitten siinä tullaan vielä siihen, että mä pidän vähän ongelmallisena sitä, että näitä yksityisoppivuuskouluja ilmeisesti jossain määrin, tästä on, se riippuu keitä kysyy, niin niitä taloudellisesti jossain määrin suositaan verrattuna kaupungin lukioihin ja yleisesti kouluihin. Nämä asiat pitäisi saada sillä tavalla, näitä kouluja voi olla, mutta mä edellytän, että ei ole huonommassa asemassa kuin kaupungin koulut. Selvä, hyvä. Siirrytään Johanna. Joo, minua huvitti tämä tavallaan tämmöinen kaupunkipoliittinen kepulaisuus, koska mä sekä opetuksellisesti että ehkä niin kulttuurin suhteen mä voisin tunnistautua jopa tämmöiseksi urbaanikepulaiseksi, koska me kulttuurilautakunnassa just saatiin semmoinen selvitys esimerkiksi kulttuuripalveluista, että se kaikki meidän tuet, mitä me niin kulttuuripolitiikkaan, kulttuuriin suunnataan, niin keskittyy keskustaan, siis Helsingin keskustaan. Ja niin kuin tämä niin kuin muiden alueiden lähiöiden ja muiden kulttuuria on tuettu vähemmän selkeästi. Sen takia me ollaan nyt lanseerattu sinne semmoinen Helsinki-malli, jolla pyritään niin kuin näitä instituutioita osallistamaan siihen, että he tulisivat niin kuin tekemään myös tänne eri paikkoihin. Se alkaa pilotoinnilla. Ja koulutuksen suhteen vähän tämmöinen sama, että tämähän on niin kuin pienen kaupungin kokoinen kaupungin osa, tämä Vuosaari. Ja täällä on paljon eri kieliä. Se tarkoittaa ihan erilaisia resurssitarpeita esimerkiksi noin niin kuin
maahanmuuttajalasten opetukseen ja niin poispäin. Eli on niin erityisiä tarpeita. Sitten Helsingissä koulutuspolitiikassa käytetään tätä positiivisen diskriminaation käsitettä, eli sellaisille ylipäätään alueille, joissa on paljon just niin kuin erityistarpeita, kuten eri kieliä ja vaikka erityislapsia tai muuta, niin suunnataan enemmän määrärahoja. Ja se on mun mielestä järkevää urbaania kepulaisuutta. Ja sitten, mutta mä en ole niin kuin maanlaajuisesti kepulainen, vaan vain helsinkiläisesti ajattelen niin, että alueellinen tasa-arvo on tärkeää. Ja just lähipalvelut, eli se, että täällä pystytään saamaan niin kuin, riippumatta siitä tosiaan missä päin Helsinki asuu, että peruskoulu on laadukasta, siellä on kaikki tarvittava tuki ja sieltä pääsee sitten niin kuin, nousemaan. Mä haluan vielä tähän lisätä sen, että kun OECD oli tehnyt sen tutkimuksen, tänne on julkaisen raportin viime vuoden puolella tästä talouskasvusta, tai siis tuloerojen ja eriarvoisuuden vaikutuksessa talouskasvuun, niin siinä oli nimenomaan mainittu koulutus yhtenä tekijänä, että Suomessa on niin kuin, talouskasvu tyrehtynyt tuloeroista ja siitä johtuvasta eriarvoisuudesta 10% %:a 80-luvulta tähän päivään tultaessa. Ja erityisesti koulutus on sellainen, mikä heikkenee, ja se vaikuttaa suoraan siihen, että esimerkiksi millaiset lahjakkuusreservit me saadaan käyttöön meidän kansantalouttamme hyödyttämään ja niin poispäin, ja miten, millaiset niin kuin edellytykset me annetaan erilaisille eri puolilla oleville ihmisille, niin se on mun mielestä tosi oleellinen kysymys. Eli koulutus ja sen tasa-arvoinen saatavuus vaikuttaa myös kansantalouteen, ei vaan siihen ihmiseen itseensä. Hyvä, mennään eteenpäin. Anna, olemme. Mä ajattelen tätä nyt, että tässä on kaksi isoa kokonaisuutta. Yksi on ylipäätänsä se, että mikä on hyvää koulutuspolitiikkaa. Ja mun mielestä hyvää koulutuspolitiikkaa on se, että kun lapset tulee 7-vuotiaana kouluun, ne on hyvin erilaisia. Siellä on niin kuin erilaisia oppia. Toisille oppilaisille vaikeampaa. Sitten siellä on eri maista tulevia oppilaita tai oppilaita, joiden vanhemmat on tullut eri maista, joilla on eri äidinkieliä. Sitten on niin kuin hyvin erilaisia tilanteita. Kotona on oppilaita, joiden vanhemmat pystyvät hyvin vahvasti tukemaan heidän koulunkäyntiään. On toisia, jotka niin kuin kantaa siinä koulunkäynnin rinnallaan hirveän isoa taakkaa esimerkiksi siitä, että kotona on väkivaltaa, alkoholismia, jotakin muuta. Ja sitten on lapsia, joilla on erilaisia sairauksia tai vammoja, jotka vaikuttaa koulunkäyntiin. Ja se, mitä pitäisi tapahtua siihen mennessä, kun lapset lähtee peruskoulusta, että ne, joilla lähtökohtaisesti edellytykset oppii, on heikommat, että niitä saataisiin mahdollisimman hyvin samalle viivalle kaikkien muiden kanssa sillä tavalla, että siinä vaiheessa, kun peruskoulusta lähdetään, niin sitten niin kun oppilailla olisi kaikilla tarpeeksi hyvät tiedot ja taidot, että pystyy sijoittumaan työelämään ja pärjäämään ja vaikuttamaan yhteiskunnassa. Ja silloin se tarkoittaa, että koulun pitää pystyä kohtaamaan jokainen yksittäinen lapsi niin kun yksilönä ja arvioimaan, että mitkä on just tämän lapsen tarpeet. Ja se, mitä se edellyttää, on se, että ensinnäkin on tarpeeksi pienet luokkakoot, että opettajat pystyy ja ehtii tutustua näihin oppilaisiin. Meillä pitää olla tarpeeksi erityisopettajia, tarpeeksi koulukuraattoreita, koulupsykologeja, kouluterveydenhoitajia. Meillä pitää olla niin kuin tarpeeksi ja helposti saatavilla oman äidinkielen opetusta, S2-opetusta, eli tavallaan kaikki nämä tukipalvelut, mitä on. Sitten toinen kokonaisuus, joka liittyy ehkä enemmän tähän nimenomaan tähän alueeseen, niin semmoinen niin kuin visio, mihin mä ajattelisin, että niin kuin koulua olisi hyvä kehittää, että tavallaan se olisi semmoinen jonkinnäköinen niin kuin kaupungin osan niin kuin ydin tai keskus. Musta ylipäätänsä me tarvitaan niin kuin tämmöistä lähidemokratiaa sellaista, että ihmiset itse on aktiivisia ja haluaa vaikuttaa omien kaupungin osien asioihin. Ja koska kuitenkin koulun kanssa on tekemisissä hyvin iso osa asukkaita, kaikki joilla on lapsia, niin mä näen, että se, että me kehitettäisiin esimerkiksi aktiivista vanhempaintoimintaa, jossa niin kuin vanhempien rooli koulun kanssa olisi se, että vanhemmat niin kuin itse kehittää sitä koulun toimintaa, eikä niin kuin valikoi eri koulujen välillä, niin se olisi yksi tie. Ja sitten niin kuin toisaalta se, että voitaisiko kouluun niin kuin tuoda sisälle enemmän sellaista demokratiakasvatusta, jossa esimerkiksi niin kuin lähdettäisiin sieltä koulun sisältä päin myös miettimään, että miten voidaan vaikuttaa oman kaupungin osan asioihin. Että tämä on sitten minusta semmoinen niin kuin iso kenttä, että miten voidaan ikään kuin koulua kehittää semmoisena niin kuin kaupungin osan juttuna ja kaupungin osan ytimenä. Mutta et kumpaankin näihin liittyen, niin mitä Johanna mainitsi, positiivisen diskriminaation rahat, että missä me tiedetään, että on enemmän niin kuin sitä tarvetta, niin sinne voidaan myös ohjata enemmän. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Tosi hyvä puheenvuoro Annalta.
mä en viitsi tautologiaa, kun vihaan sitä, niin toistaa kaikkia samoja asioita, mutta mua ehkä vähän häiritsee usein, siis mä ymmärrän sen, että Suomen menestyksen avain on ollut juuri koulutus ja se, että se on ollut kaikkien saatavilla, mutta välillä mua kyllä häiritsee se turha tasapäistäminen tai se, että me luodaan myös tiettyä keskinkertaisuutta, että kenenkään ei suoda olevan hemmetin hyvä tai jotakin tällaista. Musta on ollut ilahduttavaa nähdä tiettyjä kouluja, joissa vaikka luokissa on ollut jotain todella hikkeoppilaita, jotka sitten voivat jopa joskus auttaa opettajaa. Että he on auttanut läksykerhoissa sellaisia oppilaita ja se on ollut semmoista vertaistukea ja se on ollut kauhean niin kuin uusia kyvykkyyksiä, tämmöistä uutta yhteisöllisyyttä lisäävää. Ja sitten mun mielestä mä oon ylpeä siitä, että Helsingissä mun mielestä ei ole olemassa yhtäkään koulua, joihin joku äiti tai isä ei voisi omaa lastaan viedä. Et se on sitten preferenssikysymys, että jos on, halutaan tietyn vaikka liikuntapainotteisen koulun tai muuhun, niin kuin ohjata se oma lapsi, mutta mitä tulee Vuosaareen, niin mainetta on parempi ja todellakin positiivisen diskriminaation tuessa on muutama koulu, ellei aika suurikin osa ja samaten esimerkiksi myös Malmilla Soinisen alakoulu ja nämä, ja mä kannustan tällaista todella vahvasti. Mä toivoisin lisää tämmöistä valistusta, että saadaan myös vanhemmat mukaan, etenkin maahanmuuttaja vanhemmat. Mä oon tosi huolissani siitä, että maahanmuuttajanuoret on niinku puun ja ikävän kuoren välissä. He joutuu hyvin usein kotona kääntämään Kela-papereista. Heidän harteillaan on niin paljon enemmän. Ja siksi me tarvitaan vielä enemmän näihin kouluihin niin kuin näitä kulttuuritulkkeja, avustajia, jotka pystyvät kääntämään ja tulkkaamaan ja auttamaan, läksykerhoja. Mä oon oikeasti, että jos puhutaan niistä kaksista työmarkkinoista, niin mä oon vielä enemmän huolissani siitä, että me ollaan nähkeämässä ja nyt, että miten se ajautuu se, että maahanmuuttajanuoret eivät hakeudu, eivätkä pääse korkeakouluihin ja jopa lukioonkin. Mm-hmm. He eivät mene sen tähden, että ajattelevat, että se on niin lukupainotteista. Ja mä oon itse monesti ehdottanut sitä, että jo pienestä pitäen alettaisiin niin kuin kertoa, että he voivat lukiossa käydä vaikka 4 vuodessa ja siinä saada ohen S2 niin, että lukuaineet ja sisäänlukutaito vaan niin kuin kehittyisi ja parantuisi, koska mä näen, että siinä niin kuin oikeasti se hajonta alkaa olla jo huolestuttavalla tasolla. Ja sitten se, että myöskin näkyy tässä työttömyydessä. Meillä on todella korkeasti koulutettuja maahanmuuttajia, jotka tekevät suorittavan tason töitä, koska syy XP ja kieltä käytetään kauhean tekosyynä. Ja sitten meillä on tällaisia oppilaita, jotka eivät oikeasti edes ole koskaan oppinut omaa äidinkieltään hyvin, saatika sitten suomea. Et meillä on paljon tällaisia asioita, mihin meidän pitää, niin kuin, mihin pitää panostaa, koska sitten me nähdään se, että tulee tämmöisiä syrjäytymisongelmia ja maahanmuuttajanuorten tietyissä yhteisöissä tämä on kasvava ongelma. Ja siksi mä koen, että monet, niin kuin, täällä ei ollut persuja nyt, mutta että hehän vastustaa tätä positiivista diskriminaatiota. Mä toivoisin, että se keskustelu on, että mitä emme me tuetaan maahanmuuttajaoppilaita tai myös Jakomäessä on myös semmoisia perheitä, moniongelmaisia perheitä, ihan kantaväestön perheitä. Se ei sillä tavalla, mä en halua stigmatisoida tätä vaan maahanmuuttajalasten ongelmaksi. Mutta että mitä enemmän me tuetaan kaikkia, niin se on kaikkien suomalaisten etu, koska sitten heistä tulee iloisia veronmaksajia. Mutta että mä oon tosi ylpeä yhdestä asiasta, mitä Suomessa tapahtuu, eikä monessa muussa maassa. Siis maahanmuuttajalapset saavat 2 tuntia äidinkieltään niin kuin kouluissa, jos he löytävät noin 5 oppilasta samasta lähikoulusta. Niin tämä on oikeasti sellainen asia, mitä monessa muussa maassa ei ole, ja tätä mä iso peukku tälle. Hyvä. Nyt päästiin myös koulutuksen kanssa. Kyllä tässä vaiheessa, onko yleisössä kysymyksiä? Maria, ole hyvä. Joo, eli tuossa idän alueella... Saatte myös kommentit sitten. Niin, me ollaan tässä idän alueella Vuosaaressa. Kati sanoi, että olisi 20% vuosaarelaista, tai puhutaan muuta kuin suomea tai ruotsia äidinkielellä. Ja idän alueella tämä on niin kuin aika tämmöinen kehitys, joka kulkee koko ajan niin kuin eteenpäin. Eli toisin sanoen Helsingissä alkaa olemaan sellaisia alueita, joissa maahanmuuttajia on aika paljon suhteessa sitten taas toisiin alueisiin, esimerkiksi vaikka keskustaa ja Itä-Helsingin alueita. Tilanne on hyvin erilainen eri koulussa, eli ongelmat on myös hyvin erilaisia. Onko tämä teidän mielestänne ongelma? Eli se, että maahanmuuttajataustaisia ihmisiä esimerkiksi muuttaa paljon tietylle alueelle. Eli nyt mä sanon ruman sanan, johtaako tämä tietynlaiseen gettoutumiseen, joka sitten ehkä koulussakin näkyy sieltä tavalla, että alkaa olemaan yhä enemmän maahanmuuttajataustaisia oppilaita, ja jotkut vanhemmat välttelevät sitten tiettyä kouluja sen takia.
Mennään tästä vaikka kierros tuosta Johannasta alkaen ihan niin kuin järjestyksessä. Olen joo, no mä oon miettinyt tätä niin monelta kantilta, että kun tavallaan se lähikoulu on se juttu, ja sitten me vihreät kannattaa sekoittavaa asuntopolitiikkaa, että se, että ei sijoiteta niin kuin vain vuokra-asumista tai vain omistusasumista samoihin ryppäisiin, vaan että voi olla limittäin asumismuotoja, jotka sitten toki vaikuttaa siihen oppilaaksiottoalueeseen myös, että tulee niin kuin erilaisista asumismuodoista ja ehkä myös erilaisista sosioekonomisista taustoista saattaa tulla sitten koulun väkeä. Mutta sitten kun puhutaan siitä, että miksi niin kun sitten on paljon maahanmuuttajia jossain koulussa, niin mulle on joku sanonut joskus, että maahanmuuttajat myös esimerkiksi tulevat tietystä kulttuurista, niin haluavat usein hakeutua sellaiselle alueelle, missä on muitakin. Ja sitä on taas sitten vaikeaa. Niin kun, et mun mielestä se on tavallaan aika luonnollista, että sitten syntyy tällaisia kulttuurisia yhteisöjä myös tietylle alueelle, että sitä on vaikea estää. Mutta kannatan sitä, että niin kun, periaatteessa että lähikouluperiaate ja sekoittavalla asuntopolitiikalla saataisiin niin kun monipuolisia alueita ja oppilaaksiottoalueita. Mä en tiedä, vastaisiko tämä siihen sun alkuperäiseen. Niin, no lähden mun kysymys on ehkä enemmän se, että jos alkaa olla sellaisia niin kun kouluita vältellään, sen takia, että siellä on vaikka paljon maahanmuuttajataustaisia nuoria tai jotain muuta, niin voiko tänne tehdä jotain? Eikö tämä ole siihen? Ei ehkä riitä, koska aika monet on sitten taas niinku hakemaan niille erikoisvuotoja tai muuten ne. Mut mikä siinä olisi ratkaisu, koska sitten se, että niinku estetään hakeutumasta tai jotenkin, että sijoiteltaisiin niinku väkisin niitä lapsia sitten niinku eri kouluun kuin mihin niitä vanhemmat esimerkiksi haluaa laittaa, niin se on mulle ainakin tosi vaikea juttu. Mut johtaako se sitten taas sellaisia niinku, tavallaan just niiden koulujen niinku tasoerojen kasvamiseen esimerkiksi? No sitten se positiivinen diskriminaatio. Diskriminaatio on ainakin näissä tapauksissa niin kuin painotettu, mutta mä en tiedä, onko joo, teillä valistuneet. Joo, jatketaan Tapioa, mennään kierrosta. Näkee yksiä tästä, kun saatte kaikki kommentoida. Tässä on montakin asiaa, mitä pitää kommentoida. Tämä peruslähtökohta siitä, että vanhempien ei pitäisi joutua miettimään, mihin kouluun lapsensa laittaa. Meidän pitää saada sellainen niin kuin systeemi, jossa niin kuin koulutuksen niin kuin peruslähtötaso on sen laatuinen. Sitten on niin kuin erityistapauksia, missä on niin kuin syytä tai halutaan hakea joku muu, se voi olla painotus koulussa tai joku muu, se mitä on tietysti mahdollista. No sitten tuosta kouluyhteisöstä, tämä Annan puheenvuoro on sillä lailla tärkeä, siihen vain yksi sellainen niin kuin näkökulma, että minua huolestuttaa se, että me ei osata huomioida sitä, että me panostettaisiin niin kuin siihen ennaltaehkäisyyn enemmän. Ja se, että meillä on hirveän paljon sitä korjaavaa porukkaa sit siellä koulussa ja sosiaali- ja terveyshuollossa, kun me voitaisiin esimerkiksi niin kuin hyvin toimivalla nuorisotyöllä ja kouluun viedyllä nuorisotyöllä tukea koko sitä ryhmää ja koko sitä kouluyhteisöä, niin silloin me niin kuin pysytään pienemmällä panostuksella hoitamaan enemmän asioita ja ongelmia tulee vähän niin kuin selkeä tutkimustietoa, että tällä on niin kuin iso merkitys. Mä olen tähän sitä kautta perehtynyt, kun HUMAKissa koulutetaan näitä yhteisöpedagogia, jotka tekee tätä työtä. Sitten tähän, mikä oli tässä Villellä tähän yksityiskouluihin, se on kyllä niin päin, että yksityiskoulut saa vähemmän sitä Mä tiedän tämän, koska mä olen ollut sivistystyönantajien hallituksessa viime vuonna, ja tämä on niin kuin ihan niin kuin selkeä kuvio. Ja se, että meillä on erilaisia kouluja, erilaisia ylläpitäjiä, on myös rikkaus. En mä nyt halua semmoistakaan ajatusta, mihin tässä voi olla niin kuin menossa, että meillä on joku maakunnallinen ammatillinen koulutuskuntayhtymä, joka on niin kuin monopoli maakunnassa. Kyllä se niin kuin tietynlainen niin kuin variaatioiden mahdollisuus on niin tärkeä. Ja sitten tähän maahanmuuttajakuvioon, niin mä mietin myös sitä, että meidän täytyy niin kuin seurata tätä koulutuspolitiikkaa ja hankkia siitä niin kuin semmoista tietoa, että me voidaan päätöksen pohjaksi sitten niin kuin näihin linjausten pohjaksi saada kunnon tutkittua tai arviointitietoa. Ja sen takia olen nyt tosi tyytyväinen, kun olen tuolla itse asiassa Katin firmassa arviointineuvoston puheenjohtaja. Me käydään nyt keskustelua siitä, että minkälaista strategiaa tälle uudelle karville koulutuksen kansalliselle arviointikeskukselle tehdään. Ja nyt kun sinne on koottu niin kuin kolme tahoa, niin entinen korkeakoulujen arviointineuvosto, sitten tämä oppimistulosten arviointi opetushallituksesta ja koulutuksen arviointineuvosto, niin me saadaan koko tämä koulutusketju yhden niin kuin arviointikuvion alle. Ja sitä kautta me saadaan sellaista tietoa, mitä meillä on aikaisemmin ollut, ja sen takia tämän tyyppisiin asioihin on jo nostettu esille, että miten näkyy tämä niin kuin erilaiset taustat eri alueilla ja sen vaikutus kouluun. Sitten pitää oikeasti niin kuin ottaa
ottaa selvää ja arvioida, ja sitten me voidaan tehdä johtopäätökset, mitä se tarkoittaa koulutuspolitiikalle. Totta kai se on myös asumispolitiikka ja monta muuta asiaa. Tämä on tärkeä kysymys, ja kunnallisvaalien alla taisi olla yksi jopa kysymys vaalikoneissa, että pitäisikö olla asetettuna joku tietty prosenttimäärä, että miten paljon maahanmuuttajataustaisia ihmisiä saisi olla yhdessä koulussa, jos ei väärin muista. Minusta tuommoiseen ei pidä ryhtyä, koska se on liian keinotekoista ja aika jotenkin, että mä näen, että me ei olla vielä käytetty kaikkia niitä työkaluja, mitä meidän työkalupakissa on. Mä näkisin, että ennen kaikkea meidän täytyy satsata näihin tukipalveluihin, että hyvinkin kansainvälinen koulu voi olla oikeasti hyvin toimiva ja kauhean houkutteleva, jos siellä sisäisesti on oppilasaine sellainen, että siellä on rauhaisaa opiskella ja opettajat ovat niin kuin osaavia, heillä on resurssit tehdä sitä työtä, koska välillä se voi olla oikeasti todella iso taakka, kun siellä luokissa on maahanmuuttajia eri ryhmistä ja sitten heillä voi olla vielä nokkapokkaa. Kun puhutaan paljon tämmöisestä rasismista, niin se ei ole aina niin kuin luomusuomalaiset versus sitten maahanmuuttajat, vaan se voi hyvinkin usein olla tietyissä koulussa maahanmuuttajaryhmät tai maahanmuuttajaporukat vastaan toisiaan, että jotenkin ei anneta niiden naapurisotien olla siellä kotimaissa, vaan että se kannetaan sitten niin kuin vanhempien kertominen. Nämä on oikeasti sellaisia asioita, jos opettajilla ei ole valmiudet tai he ei ole saanut tämmöistä täydennyskoulutusta tai opetusta siihen, että miten tämmöisiin ongelmiin puututaan. Nyt toinen iso ikävä asia, mitä tulee munkin korviin kantautua, on tämä radikalisoitumisen pelko. Ja yleensä se johtuu taas siitä, että ikään kuin kokee itsensä vieraaksi tai on saanut syrjintää tai jollain tavoin tuntee koko ajan niin kuin toiseutta, niin se voi aiheuttaa pahimmillaan tämmöisiin ikäviin ongelmia. Mä näen, että ylipäänsä meidän täytyy tiivistää moniammattilista yhteistyötä, virastojen välistä yhteistyötä. Tietosuojalaki ei mun mielestä vielä ei vastaa nykypäivän haasteita siltä osin, että viranomaistahot eivät voi aina niin kuin oikeasti jakaa kaikkia tärkeitä tietoa, ja se pitää mun mielestä oikeasti korjata. Ja sit mä oon sitä mieltä, että tarvitaan oikeasti vähän niin kuin koko kylä kasvattaa meininkiä, että otetaan niin kuin monia järjestöt mukaan tähän auttamaan, koska sitten mä uskon, että niistä koulusta saadaan houkuttelevia. Ja keinoja on varmasti paljon monta muutakin, mutta esimerkiksi Soinisen alakoulu on pystynyt kääntämään niin kuin sen kansainvälisyyden ja sen, että he on yksi niin kuin Suomen niin kuin monikulttuurisin koulu, niin hyväksi asiaksi, mutta se on vaatinut oikeasti paljon niin kuin työtä, että itsestään se ei tapahdu, ja meillä on oikeasti siellä kouluissa oikeitakin ongelmia, siis isoja ongelmia, ja sitten jotenkin niin kuin kuulopuheen joistain koulusta liikkuu huhuja, jotka ei, niin kuin, jos niiltä ei aikaisin katkaista siivet, niin se on oikeasti semmoinen, että sitten se koulu alkaa niin kuin nauttia semmoista pahaa mainetta ja näin, mutta mä en usko, että ainakaan nytten vielä ei voida olla sellaisessa pisteessä, asetetaan koululle tietyt prosenttiosuudet maahanmuuttajataustaisuudelle, koska se on niin kuin mun mielestä ja vaan jotenkin ideologisesti niin vieralta kuulostava juttu, mutta että täytyy näihin puuttua paljon järemmin, näihin ongelmiin, mitä on kyllä olemassa tietyissä kouluissa. Hyvä, mennään eteenpäin. Anna, hyvä. Ensinnäkin ihan pieni kommentti tähän, että tarvitaan kouluihin enemmän nimenomaan sitä ennaltaehkäisevää työtä. Se, mitä terveydenhoitajat, psykologit ja kuraattorit kouluissa tekee, on nimenomaan ennaltaehkäisevää työtä. Ja esimerkiksi tässä uudessa oppilashuoltolaissa, joka nyt hiljattain tuli, niin siinä niin kuin tämä tämmöinen niin kuin ryhmiin ja kouluyhteisöön ja kouluyhteisön käytäntöihin kohdistuva työ, niin se painottuu paljon vahvemmin kuin aikaisemmassa lainsäädännössä. Eli tavallaan se ajatus on se, että esimerkiksi niin kuin psykologin ja kuraattorin asiantuntemusta käytetään siihen, että millä tavalla kehitetään kouluyhteisön toimintatapoja niin, että ne tukee lapsia. Ja niin kuin se, että totta kai siellä joudutaan myös niin kuin arvioimaan yksittäisiä lapsia, joilla on jo syntyneitä ongelmia, mutta kuitenkin niin kuin sellaisten vakavien ongelmien korjaaminen, niin silloin on kysymys enemmän siitä, että siitä ohjataan sieltä niin kuin oppilashuollosta eteenpäin esimerkiksi psykiatriseen hoitoon tai jonnekin muualle. Mut sitten tämä kysymys, että onko ongelma, jos niin kuin jotkut koulut aletaan kokea niin kuin huonoiksi kouluiksi, niin on ongelma. Ja nimenomaan musta se, että siis jos on kouluja, joita ruvetaan välttämään, niin kuin jos tulee tavallaan kouluja, joilla on hyvä maine tai huono maine. Ja musta se, että kouluja niin kuin
vanhemmat valikoi koulujen välillä. Mä pidän sitä lähtökohtaisesti vähän ongelmallisena sen takia, että koskaan kaikilla perheillä ei ole mahdollisuutta valita. Että kaikki vanhemmat ei pysty kuljettamaan lapsiaan kauemmas kouluun. Kaikilla vanhemmilla ei ole voimavaroja siihen, että lähtisi selvittämään ja miettimään. Ja silloin siinä, että jos osa vanhemmista, eli ne, jotka on kaikkein aktiivisimpia, niin kun, jotka on kaikkein parhaimmassa asemassa, jos ne valitsee, niin silloin siinä niin kun on hirveän iso vaara, että tapahtuu just sellaista gettoutumista. Siis se, mikä on tärkeä muistaa, niin kuin tässä tuli esille, että se, että on maahanmuuttajavaltainen koulu, niin ei se automaattisesti tarkoita, että se on jotenkin huonomaineinen koulu. Ja mä näen, että siinä on myös siis se, että opettajat joutuu kehittämään sellaisia opetusmenetelmiä, joilla saa niin kuin sellaiset lapset ymmärtämään, jotka ei heti niin kuin kovin helposti niin kuin hallitse kaikkea suomen kielellä, niin mä näen, että se palvelee myös niin kuin suomenkielisiä lapsia niin kuin monella tavalla. Et siinä voi olla myös etuja. Mun mielestä siis on sitä mieltä, että ei pidä tehdä liian helpoksi niin kuin sitä sellaista koulun valitsemista, että tavallaan että pitäisi eri tavalla ohjata siihen suuntaan, että lähikoulu olisi se ensisijainen koulu. Ehkä me ei niin kuin tästä nyt suoraan voida hypätä siihenkään, että kielletään niin kuin jonkun muun koulun valitseminen, mutta että tavallaan että siihen suuntaan pitäisi ohjata. Sitten mä mietin, siis tämä positiivinen diskriminaatio ihan niin kuin rahan kautta on tärkeä, mutta mä mietin, että olisiko mahdollista kehittää myös jonkinnäköistä laadullista diskriminaatiota. Esimerkiksi kun meillä on kouluissa erityispainotuksia, niin kuin musiikkiluokkia ja tanssiluokkia, jotakin tällaista niin kuin kaikkia oppilaita koskevaa niin kuin erityispainotusta, mitkä sitten taas on houkuttelevia tekijöitä, niin että voitaisiko me ikään kuin, sen tyyppisiä houkutuksia yrittää sijoittaa sinne niin kuin nimenomaan sellaisiin kouluihin, jotka on jotenkin vaarassa niin kuin saada huono maine. Tämä on tietenkin semmoinen, että tämä ei ole ihan yksinkertaisesti poliittisilla päätöksillä tehtävissä, ja se vaatii myös sitä, että siellä on niin kuin esimerkiksi opettajia ja rehtoreita, joilla on intoa kehittää, mutta tämä on musta semmoinen, mitä olisi musta hyvä miettiä. Aina, kiitoksia. Sitten Ville, ole hyvä. Se on niin hienoja esityksiä kuunnellut, että vaan en tiedä, osaanko asioita ihan näin hienosti muotoilla, mutta se, että siinä on kuitenkin sitä Virran perheellyksen väitöskirjassa ja muuta on osoitettu tämä, että tätä eriytymistä on. Tälläkin sehän on tavallaan lähtee mielikuvista se, että joku koulu koetaan ja sen jälkeen vanhemmat alkaa toimimaan tietyllä tavalla. Just niin kuin Anna totesi, niin ne generaa mahdollisuutta, niin alkaa kuskaamaan johonkin toiseen paikkaan. Että se, että en nyt varmaan nyt just tässä olisi sanomassa, että pakotetaan kaikki lähimpään kouluun, mutta kyllä tämä on se asia, mistä meidän pitää keskustella ja vähän pohtia sitä, koska yhteiskunta on kuitenkin se, joka kustantaa tämän koulutuksen, että mikä on sitten se kokonaisetu. Ja esimerkiksi opetusvirastolla ja yksityiskoulujen liitolla on ihmeisen eriävä näkemys siitä, että mikä tämä rahoitustilanne on. Lähinnä kai se on siinä, että yksityiskoulujen erityisluokkia ja muuta edellytetään vähemmän, ja sen takia niillä jää niin kuin enemmän varoja käyttää siihen opetukseen. En näe tässä isoja muutoksia ja tarvetta, mutta meillä on jäänyt täällä Helsingissä peruskouluudistuksesta, mikä oli, mitä vastustettiin hyvin paljon 70-luvulla, niin tämmöinen vähän erikoinen malli, että meillä on tämä verrattuna moneen muuhun kaupunkiin hyvin eri tavalla niin kuin rahoitettuja kouluja, mutta käytännössä kuitenkin kaupungin ja valtion piikistä tulee. Ne yksityiskouluja on siinä mielessä, että rahoittaisi itseensä vaan, että ne on tässä yhteissysteemissä, mikä on hyvä, mutta meidän pitää vähän pohtia niin kuin näitä asioita, koska meillä ei ole, me koko ajan lautakunnassa, tämä on raskas vuosi, on koko ajan kamppailtu näiden resurssien kanssa, mistä pitää vähentää, mistä pitää leikata ja muuta. Sitten kun pidetään näitä kauniita puheita täälläkin, niin lautakunnan jäsenenä mä toivon, että sitä ottaa sitten myös varoja. Että ei voi aina sanoa, että tehdään tätä, mutta samaan aikaan laitetaan työtä tiukemmin. Selvä, kiitoksia. Sitten Jaakolla oli. Tästä opetuslautakunnasta päästiin hyvin tähän minun kysymykseen, kun minusta oli erittäin mielenkiintoista keskustelua. Mietin, että te olette ehdolla eduskuntaan. Miten te näette, että niin kun, miten eduskunnan, tai niin kun, mikä on eduskunnan rooli? Jos vaikka ottaa esimerkiksi peruskoulun, niin
niin näette niin kuin tässä äskenkin keskusteltujen asioiden toteuttamisessa, että mulla vaan mielessäni soi, että nyt on paljon puhuttu normitalkoista ja siitä, että kunnilla on 535 lakisääteistä tehtävää. Ja ainakin nykyinen hallitus on sitoutunut siihen, että yhtään lakiesitystä, jossa säädetään jostain niin kuin kunnan lakisääteisestä tehtävästä, niin ei tule antaa, ellei samanaikaisesti niin kuin, parata budjetissa myöskin niin kuin täysimääräinen valtionosuus sen tehtävästä aiheutuvien kustannusten kattamiseen. Niin mä mietin, että mitä eduskunta teidän mielestä voi tehdä näiden asioiden eteen, mitä nyt vaikka tällä edellisellä kierroksella keskusteltiin, että palataanko tiukempaan niin kuin normiohjaukseen vai lisätäänkö niin kuin, käytettävissä olevia varoja valtion budjettiin ja ohjataan niitä kunnille, jotka sitten tekee niillä, mitä tekee, vai mikä on se niin kuin ratkaisu? Aloitetaan kierros täältä tällä kertaa, eli Ville saa aloittaa semmoisia niin kuin noin 45 sekunnin puheenvuoroja. Päästään kaikille tasapuolisesti yhtä vähän. Joo, se on ihan hyvä, kun tässä vaalikierto jatkuu taas aamulla. Kyllä mä olen vähän lautakunnassa kokenut ongelmana sen, että meille tulee koko ajan niitä listoja sieltä ylhäältä päin, mitä kaikkia uusia tehtäviä ja uusia velvoitteita. Sinänsä erittäin hyviä kaikki. Sähköstyöskentuksessa on hyvä, että nämä koroattorjutut ja muut on hyvät. Mutta aina se raha yleensä ei tässä seuraa potilasta, niin kuin on tämä yksi sanonta, tai seuraa sitä uutta ideaa. Että kyllä mä pikkasen näen ongelmana sen, että tulee näitä sinänsä kannatettavia hankkeita, mutta se, että kaupunki ei rahoja niin, että me joudutaan etsimään jostain muualta. Selvä. Anna, ole hyvä. Mun mielestä se suunta, mikä on ollut, että kiristetään koko ajan julkista taloutta, niin se pitää kääntää toiseen suuntaan. Meidän pitää ruveta resurssoimaan riittävästi, ja mä näen, että se ongelma ei niinkään ole siellä lainsäädännössä, vaan ongelma on siinä, että ei ole tarpeeksi rahoja, millä toteutetaan. Mikäli niin kun on tarpeellista, niin sit niin kun esimerkiksi verovuotoja tukkimalla tai isoja pääomatuloja korkeammin verottamalla, niin sitten sit lisätään valtion tuloja. Mutta se ydin, miten eduskunnasta käsin voi vaikuttaa, on nimenomaan se, että huolehditaan siitä, että meillä on niin kun, esimerkiksi kouluun niin kun tarpeeksi rahaa. Kiitos enää mitään lisää lakisääteisiä tehtäviä. Siis jos ottaa vielä EU:n velvoitteet, niin taitaa mennä jo yli 600. Niin kun, se on ihan käsittämätöntä. Mä pienentäisin kuntien määriä, poistaisin kaikki tämän 5 vuoden irtisanomissuojat. Perkaisin kyllä sitä koneistoa aika lailla ja uskoisin, että siellä on aika paljon tyhjää myös. Ja leikkauksia en kyllä enää suvaitsisi, mitä tulee koulutukseen. Nimittäin tälläkin vaalikaudella ollaan tehty mittavia leikkauksia. Se näkyy jo meidän koulutuskentässä ja kouluissa. Ja veikkaisin kyllä monesta muusta. Ja pakko sanoa, että tämä veroparatiisijuttu. Mun mielestä veroparatiisi kulta-aika alkaa olla ohi. EU on oikeasti herännyt tähän järkyttävään asiaan, mutta ne hedelmät, me saadaan nauttia niistä vasta muutamien vuosien päästä. Että kyllä niin kuin Suomikin on herännyt tähän todellisuuteen, että ei voi näin toimia. Että tämä luo väärää kilpailua ja harmaata taloutta vaan lisää. Mutta vielä se ei näy kyllä meidän tuossa pelikentässä. Hyvä. Kiitos. Sitten Tapio, ole hyvä. Tämä oli olennainen kysymys. Resurssit on se, millä asioita tehdään. Ei laatu, ei opettajat ilman palkkaa mitään tee. Eli sen takia minusta näiden vaalien tärkeä lupaus, mikä olen antanut, on ollut se koulutus, joka lähtee siitä, että koulutuksesta ei enää leikata. Ja se on niin kuin vain ainoa tie. Mutta sitten kyllä täytyy sanoa niin, että tämä on vähän sama kuin mitä keskusteltiin tuossa yritystoiminnan niin kuin mahdollisuuksista. Jos yrittäjällä ei ole sitä, niin se on selkeä näkymä, että mikä on se investointi tulevaisuus. Se on sama korkeakoululla tai millä tahansa koululla. Jos se ei tiedä, että mitä se politiikka on, niin kyllä sitä on kuulkaa vaikea sitä oppilaitosta kehittää. Ja tässä kyllä mun pakko sanoa Ville, teillä on ollut ministeri, joka on koulutuspolitiikkaa vetänyt. Mä en sano sitä ainakaan niin kuin pitkäjänteiseksi sitä hänen toimintaansa. Että näin se vaan. Saatiin kuripaketti peruskouluun. Ministerejä. Joo. No se, mä en tiedä, auttaako se, että vaihdetaan monta kertaa.
Selvä. Sitten Johanna. Joo, toi just toi niinku normitalkoot ja kuntien tehtäviä vähintään muut, kun siitä oli tehty niitä listauksia, että mitä siellä oikeastaan on turhaa, niin se oli oikeastaan ihan aika pieneksi lopulta. Se on niin paljon sellaisia tehtäviä, mitä kunnan pitää joka tapauksessa hoitaa. Ja jos me valtionapuja koko ajan, jos me just sopeutetaan julkista sektoria ja kiristetään sitä hengiltä, niin se koskee nimenomaan sit niitä kuntia. Ja se tulee kuntien syliin kaikki nämä koulutussäästöt ja muut. Ja mä tiedän, että niinku nykyään nämä korvamerkinnät ja normiohjaus ei ole kauhean trendikkäitä, mutta mä välillä mä välillä oikeasti mietin, että pitäisikö niin pikkasen sinne suuntaan välillä palata. Että jos me oikeasti halutaan, että meillä on koko Suomessa ja sitten täällä niin kuin urbaanikepulaisesti täällä koko Helsingissä tasa-arvoiset koulut ja että kunta hoitaa niin kuin sen, että jokaisella lapsella on aivan samanlaiset mahdollisuudet saada laadukasta opetusta, niin silloin ne määrärahat pitää hoitaa, mukaan lukien nämä kaikki tietyt erityisresurssit ja muu. Ja minä se julkisen se pitää Suomea koko Mut Suomea se asuttuna. Mä tarkoitan tasa-arvoisia koulutusmahdollisuuksia. Että jos me niinku julkista sektoria kurjistetaan, niin se johtaa siihen, mistä puhuin aiemmin, kun puhuin OECD:n tästä niinku kurjistumiskierteestä, mikä johtaa näistä kaikista niinku eriarvoisuuden kasvaminen ja koulutuksen köyhtyminen ja muu, niin se vaikuttaa myös siihen meidän niinku kilpailukykyyn. Niin. Ja tämä ihan, että kaikki saa vielä se 15 sekuntia. Yksityiskoulu menee muuten siihenkin, että siinä raha menee suoraan sille koulutuksen toteuttajalle. Sen takia ammattikorkeakoulussa otettiin osakeyhtiöitä ja otettiin ne ulos kuntayhtymistä ja kuntien kassasta. Nyt se raha menee suoraan sille korkeakoululle. Oliko vielä muita 15 sekuntia? Citykepulaisuus on ihan hyvä, mutta muuten kyllä vähän huolissaan siitä, että Sipilä ei ole tosi vanhainen niin täältä pääkaupunkiseudulta, että minne ne rahat lähtee sitten. Tämä on koko maa asuttuna ja sitten jokaiseen tuonne niin yliopistolle aletaan taas rakentamaan jokaiseen kylään, vai miten te haluatte. Niin. Helsinkiin sijoitettu euro maksaa itsensä takaisin, ja kun Helsinki voi hyvin, niin koko Suomi, se vetää muunkin niin Suomen perässään. Ja mun mielestä tasausjärjestelmä ei oikeasti ota huomioon Helsingin erityispiirteet. Kaikki moniongelmaisuudet ynnä muut, niin kyllä mua vähän kalvaa, kun mun eurot menee tuonne muualle. Et saa, jokainen asuu Sodankylässä, mutta omilla rahoillaan. Niin siis helsinkiläinen siltä tosiaan politiikka on todella kohdassa. Aplodeja saa antaa myös, mutta mun on pakko varmaan tuohon kyllä sanoa se, että käykääpä lukemassa mun blogia. Helsinki on Suomen veturi. Jos Helsinki ei pärjää, niin Suomi ei pärjää. Siitä tämä niin kuin politiikka lähtee. Koska oikeasti Helsinki taistelee niin kuin kansainvälisten muiden metropolialueiden kanssa ja tuo Suomeen työtä ja osaamista. Onko sun puolue samaa mieltä? Ei siinä ole mitään järjää. Sitten vielä Anna, lyhyt 15 sekuntia. Se tosiasia on se, että meillä asuu tällä hetkellä ihmisiä paljon muuallakin kuin Helsingissä. Ja niin kuin meidän ei pidä lähteä siitä, että me niin kuin ikään kuin heikennetään se ihmiset, joilla on jo koti rakennettu jonnekin muualle, niin yhtäkkiä niin kuin otetaan sieltä pois mahdollisuudet elää. Sitten toinen juttu on se, että niin kuin, jos kaikki suomalaiset tulee tänne, niin ei siitäkään hirveän hyvää seuraa. Et meillä on tällä hetkellä jo täällä aika kova asuntopula. Et kyllä mä näen, että se palvelee myös Helsinkiä, että on edellytyksiä, niin kuin, että on myös selkeästi muita kasvukeskuksia ja ihmiset pystyy asumaan. Nyt rajaan, täältä puuttuu noin 1000 toisen asteen oppilaitosta. Miksei te ole huomannut, teillä on ollut ministeri, miksei se ole antanut tänne sitä puuttuvaa opiskelijapaikkaa? Tässä pitää aluepoliittisesti siirrellä sieltä. Niin, nyt lämpenee selvästi, hyvä. Mutta jotta me päästään puolustamaan, jos tämä menee tänne. Se on hyvä, näinhän haluttiin. Tänään on politiikka läsnä. Jotta päästään vielä puhumaan vähän tasa-arvosta, niin tänään mä kysyn tässä vaiheessa mulle rannettelua, voiko kello on? Se on noin 15:09. Selvä. No, eli sopiks teille jatkaa esimerkiksi 15 yli? No, mulle ei. 10 yli. Okei, no sitten koitellaan. Eli sitten mennään vähän tiivimmällä. Tämä on ollut hyvä keskustelu ja politiikka on selkeästi läsnä, mikä oli myös tämän illan tavoite. Mutta vedetään myös vähän koulutuspolitiikkaa yhteen. Eli tässä on muutamia tämmöisiä peukutuksia, semmoisia teemoja, joita on tänäänkin keskusteltu, jotka on ollut viimeisen ehkä vuoden aikana koulutuspoliittisessa keskustelussa. Eli ensimmäinen on valinnan mahdollisuuden rajoittaminen peruskoulujen osalta siten, että suurin osa oppilaista käy lähikoulun. Teukkua ylös vai jaksaa? Rajoittaminen. No, sillä lailla. Selvä. Perusopetuksen luokkakokojen rajaaminen lailla tavoitteena pienentää luokkakokoja. Selvä.
Oppivelvollisuuden ulottaminen toisen asteen koulutukseen. Siis ootas, oppivelvollisuuden ulottaminen. Pidennetään siis oppivelvollisuus. Niin, juuri. Niin. Mä oon tästä vähän. Tästä on paljon keskustelua. Jos voin jotain haltijalta pyytää, niin ei tätä, please. Lukioiden ja ammatillisten oppilaitosten yhteistyön merkittävä lisääminen. Selvä. Maksuton korkeakoulutus kaikille. Selvä. Tästä oli koulutuspolitiikka. Sitten mennään, kun meillä on vielä se 15 minuuttia, niin mennään nopeasti yksi tasa-arvoasia, mutta sitäkin tuossa. Eli nyt jokainen saa nimetä yhden tämän hetken merkittävimmän tasa-arvo- tai yhdenvertaisuusongelman, johon tarttuisi ensimmäisenä, jos tulisi valituksi kansanedustajaksi. Ja tällä kierroksella Villen aloitusvuoro. Niin, kyllä se todellinen palkkatasa-arvo on sellainen, mitä meidän pitää edistää. Mä oon tasa-arvotoimikunnan jäsen edellisellä valtuustokaudella. Ja se vaatii rahaa, mutta niin konkreettinen asia, mitä pitää edistää. Selvä. Sitten Johanna, ole hyvä. Joo, no mä ottaisin esiin nämä ensin vanhempainvapaat, eli naisten työ ja miesten työelämän tasa-arvoistaminen. Ja siinä parikin konkreettista asiaa, eli tämä vanhempainvapaiden jakaminen. 666-malli on esimerkiksi se, mitä mä oon kannattanut. Eli että äidille se 1 kuukauden, 6 kuukauden jakso ja sitten isälle tai sille synnyttäneen äidin puolisolle, siitä viimeistä saa päättää. Ja sitten toinen on myös tämä vanhempainvapaiden kustannusten jakautuminen työnantajien kesken. Eli se, että tällä hetkellä äitien työnantajat vastaa niistä enemmän huomattavasti. Eli mä siihen miettisin jotain mallia, jolla niitä voidaan tasata kaikkien työnantajien kesken, että tavallaan nämä raskausriskit ei olisi enää niin merkittävä tekijä naisten työurien ikään kuin hidastamisessa ja jarruttamisessa. Ja toi Villen juttu on hyvä. Suomessahan tämä palkkaerokysymys pitkälti johtuu myös tästä työelämäalakohtaisesta segregoitumisesta, että Suomessa on käsittääkseni tyyli oliko EU:n neljänneksi sukupuolittuneimmat työmarkkinat. Eli tämä palkkaerot tulee suurimmaksi osaksi siitä, että naisvaltaisen alojen palkat on jostain syystä pienemmät. Näin. Selvä. Sitten Anna. Puhutaanko nyt sukupuolten välisestä tasa-arvosta vai ihan mistä? Tasa-arvo tai yhdenvertaisuus. Eli ihan kumpi vaan. No, mä ajattelin niin, että se on tämä miesten ja naisten tasa-arvo. No, mä sanoin ehkä vähän se, siis se kun tasa-arvo tai yhdenvertaisuusongelma. Okay. Saat vielä täydentää, jos haluat. Tiedä, se riittää. Joo. Vaikea sanoa, että mikä olisi yksi tärkein. Mm. Siis mä lähden nyt siitä, mikä on ehkä mulle yksi niin kuin läheinen niin kuin omien tavoitteiden kannalta tärkeä, eli siis mielenterveys niin kuin potilaiden asema. Meillä on esimerkiksi on ihan niin kuin selvityksissä havaittu, että jos on mielenterveysdiagnoosi, niin silloin ihminen ei niin kuin fyysiset terveysongelmat ei tule hoidetuksi samalla tavalla niin kuin ihmisillä, joilla on mielenterveysdiagnooseja, niin heidän asemansa niin kuin vakuutuksen saamisessa on heikompi, heihin kohdistuu erilaista leimaamista. Et jotenkin niin kuin tämän kentän perkaaminen, että millä tavalla voidaan niin kuin saada mielenterveysongelmista kärsiviä ihmisiä enemmän yhdenvertaiseen asemaan. Kiitos sitten. Patpa, eli mitä tulee tähän palkkaeroon, niin se on kyllä niin kuin mun mielestä ja tutkimukset sen on niin ansiotuloissa se ero, eikä palkkaeroissa. Eli miehet tekee enemmän työtunteja ja myös niin kuin lisätyötä sen takia, koska meillä on sukupuolittuneet rakenteet. Äiti jää hoitamaan lasta kotiin ja näin poispäin. Eli täytyy niin kuin, me tarvitaan feminismiä enemmän kaikkiin meidän rakenteisiin. Ja ensimmäinen asia, mikä pitää korjata, on nämä vanhemmuuden kustannukset, että tämä 6+6 malli on oikeasti kannatettava, mutta sitten myös se, että miten me kasvatetaan meidän lapsista. Musta tulee täti heinäkuussa ja siis siitä tulee poika, niin mun mielestä se, että pienestä pitää opetella, että hän saa olla ujo ja herkkä ja sitten naiset voivat olla toimitusjohtajia eikä hyssytellä. Mun mielestä niin kuin hyvin paljon myös asenteita täytyy muuttaa, mutta asenteet ei muutu, jos me ei tehdä myös poliittisia päätöksiä. Ja tämä vaatii kyllä mun mielestä taas sitä vähän Ruotsin mallia kyllä.
Kiitos sitten. Tapio, ole hyvä. Tämä on tosi vaikea kysymys, koska näitä tasa-arvokysymyksiä ja näkökulmia on niin paljon. Työelämän tasa-arvokysymykset, vähemmistöjen asema on tärkeä. Mutta mä ehkä, jos vastaan, mikä on mun mielestä tärkeä, niin tärkeä. Mä olen eniten huolissani siitä jotenkin tämmöisestä sosiaalisesta tasa-arvosta. Miten tämä yhteiskunta jakautuu niihin, jotka pärjää ja niihin, jotka ei pärjää. Ja ne on myös rakennekysymyksiä, että mikä ohjaa siihen, että syrjäytyminen periytyy ja koulutus periytyy. Siellä on jo jossakin se ydin, mihin meidän pitäisi seuraavan valkautua jotenkin pystyä tarttumaan. Selvä, kiitos. Hausko Ville vielä täydentää? Ei, tämä on hyvä puheenvuoro. Okay. Onko yleisössä tällä hetkellä kysymyksiä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusteemaan liittyen? Selvä, ei. Eli mennään sitten eteenpäin. Elikkä, mietin tätä haastattelua ja tenttiä suunnitelmassa, että mikä olisi sellainen näkökulma, jota olisi nyt sitten ehkä tämän yleiskysymyksen jälkeen tärkeää lähestyä. Ja päädyin tähän yksin elävien ja yhdenvertaisuuden kysymyksiin, koska viime vuosina on aika paljon keskusteltu siitä, että mikä on yksin elävien ihmisten asema tämän niin kuin, tavallaan perhepoliittisen keskustelun rinnalla. Ja löysin tällaisen tilaston, että vuonna 2012 Suomen asuntokunnista 42% on ollut yhden hengen. Ja nyt mun kysymys sitten teille kuuluu, että mitkä yksi tai kaksi tärkeintä toimenpidettä, joilla lähtisitte edistämään Suomessa yksin elävien ihmisten asemaa? Ja nyt olisi sitten ensimmäisenä vastausvuorossa Johanna tällä. Joo, mä just mietin. Mä en ole ihan varma, oliko se niin, että olenko mä lukenut jostain, että nimenomaan myös tämä köyhyysriski voi olla yksin elävillä, kun ei jaeta kustannuksia. Sitten esimerkiksi pääkaupunkiseudulla on korkeat elinkustannukset ja korkeaa niin kuin toi asumisen kustannukset, niin että varmaan niin pitäisi miettiä tätä toimeentulopuolta. Ja sitten mä oon aina miettinyt just näitä verovähennyksiä, kaikki erilaisia, kun on ollut kotitalousvähennyksiä ja muita, että mun mielestä kaikissa pitäisi niin kuin, tavallaan eri läpäisyperiaatteella, tämä hieno sana, ottaa huomioon jotenkin sen yksin kustantamisen vaikutukset, koska esimerkiksi silloin, kun on ollut näitä kotitalousvähennyksiä, niin siinä on ollut, niin kuin, että perheessä on voinut niin kuin, kaksi ihmistä hyötyä siitä, mutta sitten jos on vaikka yksinhuoltaja äiti, no hän on tietenkään ei yksin, mutta hänellä saattaa olla huolettavia, jotka eivät tule tuo siihen ansiotapaisesti taloon, niin pitäisi olla jotain tämän tyyppisiä ratkaisuja, joilla huomioidaan se. Ja sitten tietysti niin kuin monet vanhuksethan sitten, mä ajattelen niin kuin esimerkiksi vanhuksia tässä ryhmässä, yksinäisyyteen voi kuolla. Ja siitä oli joku kampanjakin, mä en muista oliko se Helsingin mission vai kenen se kampanja oli, mutta se ainakin pysäytti. Että musta oli aika hieno kampanja. Ja jotenkin se niin kuin yksinäisyyden vanhusten esimerkiksi mielenterveys ja ylipäätään kaikki tukipalvelut. Niin, no mulla on nyt esimerkiksi mun omat isoäidit ovat molemmat yksinäisiä vanhuksia. Ja sitä on tullut kelattua aika paljon, koska aika vähenee tiimalasissa ja muuta, että miten voisi tavallaan tarjota se arvokkaan elämän sellaisille ihmisille, jotka joutuu yksin sitten sen loppupään selviytymään. Koska kaikkien perheet eivät todellakaan niin kuin nykyajan tällaisessa modernisoituneessa ja atomistisoituneessa yhteiskunnassa sit enää niin perheet huolehdi siitä. Hyvä, kiitos. Jatketaan. Eli Anna, ole hyvä. Meillä on sen tyyppistä puhetta aika paljon nytten ilmassa, että meidän pitäisi niin kuin siirtää enemmän vastuuta hyvinvoinnista ihmisille itselleen ja siirtää enemmän vastuuta hyvinvoinnista omaisille. Ja tähän näkyy esimerkiksi just tässä vanhuskeskustelussa, että omaisten pitää tehdä enemmän. Ja musta, tässä tulee nimenomaan iso tasa-arvo-ongelma nimenomaan niin kuin yksin elävien ja perheettömien ihmisten kanssa. Eli tavallaan, että näillä yhteiskunnan palveluilla me voidaan pitää huolta siitä, että kaikki saa tukea niin kuin hoivaa niin kuin sitä, mitä tarvii, eikä meillä ole sellaista tilannetta, että no, jos ei ole omaisia, niin sit sä jäät vähän heitteille. Ja tämä on musta semmoinen niin kuin iso asia, niin kuin mikä tavallaan koskee ihan kaikkea meidän palvelujärjestelmää, että meillä pitää olla hyvät sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka kuuluu kaikille ja joissa me ei edellytetä sitä, että ihmisillä on omaisia, jotka pystyy vastaamaan. Mutta erityisesti tässä vanhustenhoidossa se toimenpide, niin kuin mikä minusta olisi tässä tärkeä, se, että me luovuttaisiin siitä ajatuksesta, että kotihoidon osuutta pitää lisätä. Meillä siis totta kai on hyvä tavoite, että silloin kun ihminen haluaa olla kotona tai niin kuin omainen haluaa hoitaa omaistaan, niin se on mahdollista ja sinne tuodaan tueksi palveluita. Mutta et se, että meillä on ajatus, että koti on ihmiselle paras paikka silloinkin, kun hänellä ei ole minkäänlaista läheisverkostoa, ei minkäänlaisia omaisia, niin siitä ajatuksesta pitää luopua. Ja pitäisi olla eri tasosta yhteisöllistä asumista vanhuksille. Siis pitää olla vanhainkoteja, palveluasumista, sitten sellaista tavallaan niin kuin matalamman palvelutason yhteisöllistä asumista, jossa kuitenkin on niin kuin useita ihmisiä samassa paikassa asumassa.
Älä, kiitoksia, Spatpande, ole hyvä. Joo, kiitos. En mä tiedä, ei mulla ole mitään semmoista viisasten kiveä, että miten, millä tavoin mä parantaisin niin kuin yksittäisten ryhmien elintilaa tai olemista ja kukoistusta, muuta kuin sen, että koen, että pientuloisille ja ylipäänsä työn verotuksen laskemista kaikille tuloluokille tarkoittaa, että käteen jää myös enemmän rahaa, jolloin kysyntää lisääntyy, ostovoima paranee ja voidaan ostaa sitten palveluita paljon enemmän. Et moni pienituloinen valittelee, että kyllä hekin ostaisi ja kävisi kaupassa ja ostaisi tämmöistä auttavia käsiä, jos se olisi vain heille mahdollista. Sitten mä oon kyllä sitä mieltä, että aina ja heti niin ihmisen hyvinvointi, pää niin kuin vastuullinen on hän itse tai hänen läheisensä ja sitten niin kuin, sitten tulevat muut, mutta se ei poissulje sitä, etteikö meillä pidä olla sellainen verkosto yhteiskunnassa, joka auttaa sitten, kun oikeasti sitä apua tarvitaan. Et sitä mä en niin kuin tarkoita, mutta et muualta tulleena ja nähnyt paljon niin kuin kurjuutta ja köyhyyttä, niin musta tuntuu, että me edellään kuin jollain sain herran kukkarossa ja silti pitäisi koko ajan saada enemmän. Et kyllä mä niin kuin peräänkuulutan sitä, että pitäisi myös välillä kysyä, että mitä itsekin voi tehdä oman elämänsä eteen. Ja sitten mua ainakin niin kuin ärsyttää nämä niin kuin sairaanhoitopiirin laskut sen suhteen esimerkiksi Shanghaissa, niin jokaisella potilaalla on myös oma vastuu siinä, että miten käyttäytyy ja miten elää. Esimerkiksi diabetespotilasta, kun hoidetaan, heillä on siellä olemassa tämmöinen tili, johon kerätään aina tämmöinen niin kuin rahaa. Ja sitten kun he sairastuu, niin lääkäri sanoo, että joo, että totta kai yhteiskunta tämän hoitaa ja maksaa, mutta sun pitää sitoutua siihen, että sinulla on keuhkosyöpä, niin vähennät tai lopetat tupakoinnin. Ja sitten jos potilas ei tähän suostu, niin sitten sanotaan, että okei, mutta tämän laskun sä maksat itse. Ja suu siltä, että lääkäri ei saa sanoa potilaalle mitään ehtoja, koska potilas voi viime kädessä kuitenkin käyttäytyä itse omaehtoisesti, jopa omaa terveyttää vaarantavasti ja silti laskun maksaa yhteiskunta. Et mun mielestä taas, me ollaan niinku taas, että niinku kaiken pitäisi hoitaa yhteiskunta monessa asiassa, niin mä oon jo kyllästyä tähän. Hyvä, kiitos. Sitten Tapio, ole hyvä. Se on hyviä puheenvuoroja. Tämä yksin elävien aseman esimustuminen on tietysti, koska heidän määrä myös koko ajan nousee, mutta se hankaluus just, että mitä pitäisi tehdä, tulee siitä, että kun niitä ihmisiä, jotka on siinä ryhmässä, on niin hirveän erilaisissa tilanteissa. Ja se tarkoittaa taas tässäkin, että ei ole yhtä keinoa, jolla voi niin asia hoitaa, mutta kyllähän se verotuksen kautta jotenkin täytyy huomioida ja sitten toimeentulon niin kuin turvaamisen kautta. Ja sitten mitä Anna puhui tästä palvelujutusta, se on just näin, että ei niin kuin me saada myöskään rakentaa tämmöistä nelistettua heittelijättöä, joka on vaarana. Että jotenkin se täytyy mennä, mutta sitten mä kyllä jotenkin niin kuin ymmärrän myös, mihin sä niin kuin viittaat, että jos me rakennetaan niin kuin liian monimutkainen sosiaaliturvajärjestelmä, niin se on vähän niin kuin semmoinen ajatus, että se jotenkin se euro tuottaa enemmän kuin se koukkaa jonkun niin kuin julkisen palvelun tai niin kuin valtion kassan kautta. Että jos me pysytään niin kuin verotusta yksinkertaistamaan, että ihmiselle esimerkiksi jää niin kuin enemmän käteen, niin silloin me voidaan niin kuin myös niin kuin yksinkertaistaa sitä sosiaaliturvaa. Jotenkin näin. Kiitoksia. Sitten Ville, ole hyvä. Niin joo, mähän olen just kirjoittanut se Helsingin missiojärjestön historiakirja, mikä on ilmestynyt tässä kuukausi sitten, niin heillä on ollut tätä yksinäisyys teemaa viime aikoina. Yksin eläminen ei ole välttämättä yksinäisyyttä, vaan moni elävä ihminen on paljon hirveän tyytyväinen, kiva olla elämäänsä, mutta on myös sitä yksinäisyyttä. Ja siinä sitten toki yhteiskunnan sosiaalitoimi ja muu, niin välttämättä sitä ystävää pystyy aina järjestämään, että siinä tarvitaan sitten vapaaehtoisjärjestöjen toimia. Ja myös ihan semmoisia, miten on näitä kansalaisia tämmöisiä aktiivisuuskampanjoja. Aikaisemmin kirkko saattoi olla se asia, joka muistutti tästä, mutta kirkko on menettänyt aika paljon asemaansa meidän yhteiskunnassa, että se ei ehkä enää ole siinä roolissa, mutta tämmöiset järjestöt ja muut, että kyllä meidän pitää pikkasen just vähän miettiä, mitä naapurille kuuluu ja muuta tämmöistä, että ei me kanssa, vaikka mä olen demaria, mä pidän näen tämän valtion merkityksen isona, niin mä en silti näe, että ihan kaikkea me voidaan tavallaan sinne siirtää, että sen tehtävä on järjestäkään selle, vaan että se on kyllä ihan, lähtee ihan arjessa meistä itsestämme sitten, että me katsotaan vähän sukulaisten perään ja katsotaan sitten vähän naapurikin perään, tarvitaan. Selvä, kiitoksia. Onko yleisöllä tässä vaiheessa kommentteja tai lisäkysymyksiä tähän teemaan liittyen? No, Topialle ihan. Torporelle tuosta äskeisestä, että sanoit, että parantaisit asemaa
madaltamalla verotusta, että heillä olisi enemmän varaa ostaa palveluita, niin kuinka paljon madaltaisit vaikka takuueläkkeellä asuvan ihmisen tuloverotusta, että hänellä olisi varaa ostaa itselleen palveluita? No onko tällä hetkellä joskus eläkeläisenä 20%? On se mun mielestä oikeasti liikaa, koska sitten joillain voi olla riippuen sitten tietenkin vuosituloista, niin muutama prosentti se veroprosentti, mutta se marginaaliverotus sitten niin kuin ihan muutamallakin pienituloisella niin voi nousta niin kuin todella suureksi, jos hän tienaa vähän lisää. Niin se, että ihminen alkaa optimoimaan, että teenkö mä työtä vai otanko mä tämän keikan, niin se on mun mielestä lähtökohtaisesti niin hassukurinen tilanne. Mä en osaa sanoa, niin kuin, että mikä se olisi se, että kyllä niin kuin meidän verotusasiantuntijoiden pitäisi tämä päättää, mutta mä koen tällä hetkellä se niin ristiriitaiseksi sen, että mietitään, että lähdenkö mä Alepan kassalle nyt töihin vai jäänkö mä kotiin. Ja jos henkilön kannattaa valita jälkimmäinen, niin se on oikeasti se ei ole kestävä tie. Meidän tukiverkoston täytyy olla sellainen, että se auttaa sen hetkelliseen tilanteeseen. Ja siksi mun mielestä moni yksineläjä on myös mikroyrittäjä, niin yksi ensisijaisen niin kuin tärkeä toimenpide, mitä pitää tehdä ensi vaalikaudella, on parantaa yksityisyrittäjän sosiaaliturvaa. Ja myöskin yrittäjän tosiasiallinen yrittäjyys pitää laskea siinä perheessä. Eikä niin, että jos perheessä on toinen, joka käy, ja sitten on yrittäjä, ja toinen vaikka jää työttömäksi, niin hän joutuu toimittamaan monia lippulappusia siihen, että kertoo vaikka TE-toimistolle, että onko hänkin yrittäjä. Niin mun mielestä tosiaan, että ei voida laskea perheessä toista yrittäjäksi, jos ei hän ole sitä. Niin meillä on todella suuria epäkohtia, ja tällä mä sanoin, että sosiaaliturvaa täytyy uudistaa oikeasti työntekoa kannustavaksi. Siellä on niin monta epäkohtaa, siksi mäkin en ole ikinä ennen ajatellut, että voisin näin ääneen sanoa, mutta tämä perustulomalli alkaa olla oikeasti semmoinen, että jos kerran on niin, että sitä ei voida muuten järkevästi tätä meidän lupabyrokratiaa tai viidakkoa tai kaikkia tätä verkkoa, mitä me olemme punonneet tässä vuosien saatossa, niin kuin jotenkin järkevöittää ja yksinkertaistaa, niin kokeillaan sitten hemmetti tämä. Yes. Hyvä, ostava Halle statementteja. Emelillä oli myös kysymys. Emelin kysymys jälkeen jokaiselle puoli minuuttia. Ei, mä olisin vain Oksa halunnut kysyä asumiskustannuksista, koska se nimenomaan koskee yksin eläviä. Mm-hmm. Niin mitkä on ne keinot, joita te olisitte valmiita käyttämään varmistaakseen, että ihmisillä olisi edullisia asuntoja vuokrattavana? Nyt nopeusjärjestyksessä. Siis varmaan niin kuin, siis ihan vuokra-asunto, kohtuullisen vuokra-asuntotuotannon lisääminen olisi yksi tärkeä. Niin, miksei se onnistu? Kaavoitus ja kaikki siinä. Kaavoitus ja sitten kuntien niin. Se, että ne ei ole pääkaupunkiseudulla yhdessä. Onko se missään muualla ongelma kuin pääkaupunkiseudulla? Siis meillä on Kainuussa asuntoja ja saa ostettua 20 eurolla, että ihmiset vaan haluaa kuitenkin asua siellä, niin täällä pääkaupunkiseudulla, että asunto voi olla kallista jopa Kuopiossa ja Savonlinnassa, kun olin etsinyt meidän työntekijöille asuntoja. Kyllä ne on kalliita muuallakin. Mä näen ennen kaikkea sen, että pitäisi lisätä asuntotuotantoa, mutta nämä meidän lähikunnat tai kaupungit pitää yhdistyä. Se on ihan hirveätä kilpailua, mitä me tehdään keskenään. Me kuinka Vantaalta tullaan tänne töihin ja sitten maksetaan eurot. Et enemmän on. Et yhdistetään voimaa. Miksi joku suomalainen sanontatapa on, että yhteistyö on voimaa tai jotain? Niin, ei varsin rakentaa. Kaikkea vastustetaan. Niin, no totta, sekin vielä. Mä olen mietin, että pitää säilyttää. Sitten ei saa rakentaa. Mihin saa rakentaa? Sinä lentokentälle saa kyllä. Anna on toki kertomassa. Julkisen asuntotuotannon lisääminen, mutta myös niin kuin yksi keino siihen on sitten taas se, että meillä on niin kuin julkisia, kunnallisia tai valtiollisia rakentamisyksiköitä, että me tehdään ihan niin kuin kokonaan omana tuotantona rakentamista, jolloin me ei olla riippuvaisia sitten näistä yksityisistä rakennuttajista. Vielä viimeinen lyhyt kommentti, sitten mennään viimeiseen kysymykseen. Osa mitä täälläkin on, niin se pitäisi saada jotenkin kuriin. Ja kyllä jos ajattelen sitä yksin eläjää, niin kyllä sitten myös ihan se, että miten se asumistuki määräytyy, niin kyllä sillä on niin merkitystä. Selvä. Nyt on käyty hyviä keskusteluja ja voin sanoa, että olen erittäin iloinen, että täällä on 5 erittäin hyvää keskustelijaa ja myös hyvä yleisö. Ja mennään viimeiseen kysymykseen, johon on nopea vastata. Eli vaalit on käyty ja teidän puolueenne on saanut vaalivoiton ja olette hallitusneuvotteluissa. Minkä ministerin salkun haluaisitte itsellänne?
jos saisitte valita kaikista. Ja nyt oli ensimmäisenä, no mennään vaikka nopeusjärjestyksessä tällä kertaa. Tämä on niin helppo. Opetusministeriö, koska se on tulevaisuusministeriö, ja sinne pitäisi saada vielä TEMistä se tuota työvoimapoliittinen koulutus. Selvä. Kuka haluaa seuraavaksi vastata? Anna. Ensisijaisesti sosiaali- ja terveys, ja sitten toiseksi opetus. Selvä. Paljon. No, mä annan hänen, kun hän on kuitenkin tämän alan ammattilainen, niin sulle sen opetusministerin saavun. Mä haluan työministerin tai valtionvarainministeriön pääministeri. Se on vähän liian matkustelua, niin ei sitä kiitos. Selvä. Miten se on? Ville, Johanna? No kyllä varmaan ulkoministeri olisi niin kuin sen mun yliopistotaustan vuoksi. Sitä varmaan osaisin hoitaa sitä varmaan parhaiten. Selvä. Mä haluaisin ehdottomasti olla pääministeri. Ja valtiovarainministerikin voisi olla kiinnostavaa olla. Mutta ehkä niin kuin sen pohjalta, mitä aikaisemmin tehnyt, niin ulkoministerin salkku olisi todella kiinnostaa. Tyytyisin myös kehitysministerin salkkuun. Eli nyt voidaan todeta, että meillähän on tässä ministeriössä valtikas kasassa. Hyvin. Sopuisesti jaetut viittisältä. Tässä vaiheessa kysyn vielä, onko yleisöllä vielä jotain tässä vaiheessa? Janina haluaa lyhyt kysymys, että täällä oli kiire. Joo, eli mä kiinnostan, että millä perusteella te olette valinnut teidän puolueen, ja onko siis lyhyesti, ja sitten onko teidän puolueella tai myös puolueohjelmassa, tai jos satutte olemaan hallituksessa, niin jotain sellaisia kantoja tai asioita, joita te ette kuitenkaan allekirjoita, tai jos te olette eri mieltä. Nyt saatte myös nopeusjärjestyksissä 30 minuutin vastauksia. Minä. Vaikka siinä nopeusjärjestyksessä. No, välittömän mahdollisuuksien tasa-arvo ja se, että uskotaan yksilöön, on ollut mulle tärkeitä teemoja miksi, tai arvoja, miksi valitsin puolueeni. Ja sitten meillä ei ole puolueella kantaa tähän, mutta moni kannattaa, niin turhistarkautta en itse kannata. Ja en kannata myöskään sitä, että kehitysyhteistyörahoja lasketaan. Ja siksi on hyvä, että me itse on siellä, niin mä voin sanoa viimeisen sanan. Seuraava. No, kaksi isoa asiaa. Mulle tärkeä arvo on tulonjaon tasaaminen, niin kuin se, että taloudellinen oikeudenmukaisuus lisääntyy, ja sitten toisena niin kuin ympäristön ja ilmastonsuojelu, ja näen, että Vasemmistoliitto yhdistää nämä kaksi kaikkein parhaiten. Isoissa linjakysymyksissä ei ole hirveästi sellaista, mistä olisin eri mieltä. Jotakin niin kuin ihan yksittäisiä tavoitteita, mutta en ehkä lähde niin kuin niitä purkaan tässä. No, seuraava. No, demarit on mulle niin kuin realistisiin vaihtoehtoon aina puolueesta. Suomen puolueesta pitää valita itselle paras vaihtoehto, ja se on SDP, ns. Täydellistä puoluetta ei ole olemassa, sellaista ei kannata yrittää perustaa. Jokaisen, joka haluaa politiikkaa, ei kannata yrittää perustamaan puoluetta, semmoisiakin tyyppejä on, jotka on perustanut omia puolueita, kun ne ei ole tyytyväisiä mihinkään. Eli on siellä asioita, mitä ei kaikista ole niin, mutta minkä muun asian kanssa olisi aina kaikista samaa mieltä. Mua jos kiinnostaisi, mikä se on, koska se kertoo aika paljon. No niin. En mä nyt saa yksittäisiä semmosia niinku... Kun Merilastilla metsää rakennettiin, niin minä... Mutta onko se puolueohjelmassa? Ei se ole puolueohjelmassa, mutta sitä vastusti vaikka demarit kannattaa. Ei siellä puolueohjelmassa ole hirveästi semmoista, mikä on mahdollisissa. Johanna. Niin, no mulle vihreät on edelleen Suomen paras ja ainoa ympäristöpuolue, ja se on mulle yksi tosi tärkeä asia, minkä pohjalta on valinnut. Ja sen lisäksi vihreällä on tämä sosiaalinen ja taloudellinen oikeudenmukaisuus, joka on mulle tärkeitä arvoja. Ja mulle, mä oon aina nähnyt, että vihreät on semmoisia tiettyjä niin tulevaisuussignaalien näkijöitä. Monesti aikaansa, en halua kuulostaa niin kehua liikaa, mutta monesti mä oon kokenut niin jo nuorena, että vihreät niin puhuu asioista ennen kuin muut puhuivat, ja sitten ne niin kuin tuli myöhemmin agendalle voimakkaasti, kuten ilmastonmuutos. Ja globaali näkökulma, eli ei katsota vaan täällä Suomen rajojen sisälle, vaan nähdään se, että me ollaan osa Eurooppaa, osa globaalia maailmaa, ei ole mikään saari täällä, joka voi kätkeytyä itseensä, vaan joudutaan tekemään kansainvälistä yhteistyötä. Ja jos mä ajattelen meidän puolueen, niin oikeasti mulla on tosi vaikeaa nyt löytää se joku yksittäinen asia, missä mä oon todella eri mieltä, mutta ehkä jos mä nyt jonkun yritän kaivaa väkisin, niin meidän puolueessa on paljon on saatu kirjauksiakin, niin kuin alkoholi- ja päihdepolitiikan liberalisoimisesta. Ja mä oon taas näissä kysymyksissä itse vähän tämmöinen sosiaalitati, eli varovaisuusperiaatteen kannattaja. En kannata välttämättä edes, ennen kuin saa todella hyvää tietoa, esimerkiksi viinimaitokoppeja tyyppisiä juttuja. Että mä vastasin vaalikoneeseen siitä kysymyksestä, että voisin kokeilua tai jotain kannattaa, jos asiantuntijakuulemissa käy ilmi, että siitä ei tule kohtuuttomia yhteiskunnallisia kustannuksia, niin kuin kansanterveydellisiä ja kansantaloudellisia kustannuksia. Eli ehkä näin, mutta nääkään ei ole isoja eroja. Ja mä en ole niin jyrkkä näissä, että okay, parvaisuus pitää. Mä oon sillä aika maltillinen, että mä en voi itseäni löytää jostain äärilaitoteesta kautta lähdin hakemaan niin kuin
täältä keskustelun puolelta. Äärikepulainen. Keskustassa on vankka niin kuin sivistystausta, sivistysarvot on siellä tärkeitä, ihmisten niin kuin tasa-arvoisten mahdollisuuksien varmistaminen ja yhteiskunnan tasa-arvo ylipäätään. Ja sitten se on niin kuin uudistusliike, ja uudistusliikettä nyt tarvitaan. Ja mä toivon, kun tästä hallituksesta puhuttiin, nyt meidän pitää saada uudistajia hallitus, eikä takapeilin kahtelijan hallitus. Onko jotain keskustelua? Joo, varmaan. No, kehitysyhteistyön määrärahoista esimerkiksi totesin vaalikoneeseen, että en leikkaisi. Selvä. Selvä. Kiitoksia. Kiitän kaikkia panelisteja oikein lämpimästi. Ja minusta erityisen hienoa, että täällä oltiin myös eri mieltä tänään. Ja myös samaa mieltäkin. Myös samaa mieltä, mutta nämä molemmat puolet, koska nykyisin usein kuitenkin todetaan, että ollaan niin kuin, että ei ole eroja. Niitä löytyy, mutta löytyy myös hyvää samanmielisyyttä. Eli kiitoksia kaikille. Ehdotan vielä aplodeja kaikille. Mieletön valmistautuminen. Kyllä. Että ootko toimittajataustainen vai? Okei. Varmaan just sen takia. Koulutukselta itse asiassa taiteen tutkija, audiovisuaalisen kulttuurin tutkija ja siinä mä kyllä joo ja työskentelen, niin kuin Tapio mainitsikin tässä, koska tunnen hänet sieltä, niin tällä hetkellä niin koulutuksen arvioinnin parissa. Okay. Mutta ei ollut haparointia asiaan ja kysymyksiä. Ja kiitoksia paljon kaikille. Kysymme suunnilleen 2 tunnissa. Kiitos, hyvää viikonloppua ja äänestäkää. Hei, pitikö meidän ottaa se yhteispotretti? Ai niin, ei. No. Ja hei, semmoinen ei ole olemassa sitä, jos somessa. Niin, somia täytyy ruokkia vielä. Joo, mä laitan tuon. Laitan. Hei, mä voin kommentoida, että live-striimaus on onnistunut. Mun kaveri on seurannut tätä.